Your reporting is nothing but thinly disguised sensationalism, marauding in the vestments of mock human interest, peppered with innuendo and served up with saccharine superciliousness and a blatant disregard of substantive prima tertia. But you're awfully cute. How about a one-night stand? Kotivideopulkan aika jälleen. Ja tässähän kävi vielä sillä lailla tuon edellisen jakson, eli tuon Halloween-jakson kanssa. Jos ette ole sitä katsoneet, niin käykää sekin katsomassa. Mutta että ensimmäistä kertaa minulla oli nyt tarve nauhoittaa kaksi kotivideopulkkaa samana päivänä. Nimittäin yleensähän teen aina sillä lailla, että kun tuollainen Halloween-jakso ilmestyy, niin jätän ne edelliset tavallaan leffat niin kuin sivuun, mitkä olisi tulossa siihen jaksoon normaalisti, ja sitten jatkan niistä taas sen Halloweenin jälkeen. No nyt minulla ei ollut kuin yksi elokuva enää uupunut tästä edellisestä paketista, joka on nyt siis tämän kerran ohjelmisto. Joten näin sitten ajattelin, että järkevintä katsoa siihenkin vielä yksi pätkä sitten, ja sitten hoitaa nämä molemmat samalla kertaa purkkiin. Nyt vaan sattui tietenkin käymään sitten niin ihanasti, että ensimmäistä kertaa, kun on tarve nauhoittaa kaksi jaksoa samana päivänä, eli pölistä aivan niin perhakkeesti, niin eikö se ole juuri sitten se kohta, missä minä päätän tulla kipeäksi sitten kaikista ihanimmiten. Eli tämän alkuviikon olen tässä jo ollut kipeänä, ja itse asiassa eilen olisin jo voinut nämä molemmat episodit nauhoittaa, mutta ajattelin nyt pelata varman päälle ja siirtää vielä tähän päivään. Mutta tänäänkään en vielä ihan 100-prosenttisesti kunnossa ole, mutta pakko saada nämä nyt kasaan, jotta saan sen Halloween-jakson tosiaan Halloweeniksi ilmoille ja näin ollen. Eli, mutta siis haluan tällä vaan sanoa sen, että jos nyt en ihan 100-prosenttisessa kondiksessa niin kuin tunnukaan olevan tässä jaksossa tai tuossa edellisessäkään jaksossa, niin pahoittelen sitä syvästi. Kaikki yskähtelyt sun muut nyt tietysti leikkailen sieltä välistä pois parhaani mukaan ja tällä lailla, mutta jos ääni uhkaa pettää tai pää ei luista ihan sen normaalinkaan veroisesti, niin tästä saattaapi sitten johtua. Eli pahoittelut siitä. Mutta ei anneta sen häiritä. Katsotaanpa nyt, mitä minä olen katsellut ennen lokakuuta ja sitten pikkaisen myös, että mitä olen myös lokakuussa tirkistänyt. Eli mennään suoraan niihin tuotoksien pariin nyt sitten. No niin, eli heti kärkeen hoidetaan se alta pois, niin vaikka ei sitten kiinnostelisikaan, niin onpahan hoidettu. Eli taas kerran olen antautunut Star Trekin pariin, eli Star Trek Fan Collective Time Travel, eli tällä kertaa sitten aikamatkustelutarinoita. Ja aikamatkathan on siitä jännä, että itselläni on just semmoinen hyvin ehkä jollain lailla pedantti ja ärsyttävänkin jotenkin kummallinen suhtautuminen niihin. Eli minä tykkään, että aikamatkustustarinat toimii ikään kuin tietyllä tavalla, tai pikemminkin, että ne ei toimi niin kuin tietyillä tavoilla. Ja jotkut näistä jaksoista kyllä onnistuivat siinä oikein mainiosti. Jotkut olivat oikein hyvää viihdettä, toiset sitten taas vähemmän. Ja sillä oli paljon tekemistä, paitsi niin kuin kaikkien muidenkin tekijöiden, niin myös juuri tämän, että miten se käsitteli tätä aikamatkustusta. Kuitenkin skifistä, kun on kysymys, niin aikamatkustushan silloin väkisinkin vähän niin kuin puskee sisään, jos se on siis tällaista korkean luokan, niin kuin kokeillaan vähän kaikkia skifiä, niin kuin Star Trekkikin hyvin vahvasti on. No, ensimmäinen jännä piirre tässä siis omin tämän itselleni, jotta voin luntata tätä takaa, että mitä näitä jaksoja tässä nyt taas kerran olikaan. Siitä on jo jonkun aikaa, kun olen tämän katsonut siis kauan ennen lokakuuta tosiaan jo. Niin lunttainen tältä vähän, että mitä kaikkea siitä löytyykään. Se oli ensinnäkin jännä, että tässä ei ollut siitä Enterprisein, ei ollut mitään jaksoja. Siinä ei sitten varmaankin ajassa matkustettu, varmaankin sen takia, kun se on tämmönen prequeli-hommeli. Alkuperäinen Enterprise, siis tämä, missä on Kirkki ja Spock ja nämä, niin se olikohan ne sitten olevinaan niin kuin ensimmäisiä aikamatkaseikkailuja niin kuin tämän Tähtifederaation historiassa, joten sitten ei tämä varhaisempi
alus sitten oikein voi sellaisiin hypähtää. Ja eihän siinä, se on vaan sääli, koska niistä olin kyllä ihan tykkäillyt, tai no sekin aina vähän, muistaakseni vähän riippui. Mutta no ekanakin alkuperäisessä sarjassahan jo loikitaan ajassa ympäri ämpäri. No se oli tietysti vähän ikävää, että tässäkin on The City on the Edge of Forever. Ei siinä mielessä, etteikö se kuuluisi olla tällaisessa setissä, mutta kun se oli jo jossain niistä aikaisemmista, niin sikäli vähän ikävää, että on tällä lailla kierrätelty. Mutta sitten oli pari muutakin, niin myöskin Deep Space Ninein se Trials and Tribulations, niin tuota, se on myöskin tässä, mikä oli myöskin jo jossain aikaisemmassa. Eli sikäli vähän, se on vähän ikävää, että näitä samoja jaksoja toistellaan. No pakko sanoa, että en kyllä yhtään muista, mitä tuossa toisessa alkuperäisen sarjan jaksossa tapahtuu. Mutta sitten Next Genissähän on paljon, tietenkin se on aika pitkä sarja, niin siinä on aika paljonkin noita aika loikkeloisia. Yksi tietysti klassisimmista on just se, oliko se nyt Cause and Effect nimeltään, kyllä, eli tämä missä tämä siis klassinen, tai vähän niin kuin Groundhog's Day, mutta sitten kuitenkin tietyllä tavalla ei, koska siinä on just tämä, että niin kuin joka päivä päättyy siihen, että Enterprise tuhoutuu. Ja sitten pikemminkin nämä meidän hahmomme alkaa kokea sellaista deja vuuta siitä, että ihan niin kuin tämä olisi tapahtunut jo aikaisemminkin ja mitä tehdä ja muuta. Ja se oli ihan hauska, koska se oli taas tommoinen mystinen, kummallinen homma. Mutta ehkä lemppareni tästä oli kuitenkin Deep Space Ninein sellainen jakso, kun mikä se just äsken katoin ja nyt unohin jo. Little Green Men, eli siinä on se Armin Shimmermanin esittävä näitä ferengejä päätyy erinäisten typerien niin kuin tuota, sattumusten kautta 50-luvun maahan, eli juuri tämän, niin kuin paitsi juurikin tämän ikään kuin kylmän sodan keskelle, niin myöskin juuri tämän UFO-boomin keskelle, ja sehän oli oikein hauskaa, kun sitten ne yrittää sillä tietenkin, ne tajuaa, että juurikin Amerikka on tällainen ikään kuin kapitalismin luvattu maa, joten sitten ne yrittää käyttää sitä tietenkin hyväkseen ja ostaa itselleen koko planeetan ja muuta kaikkea tällaista lupaamalla vähän niin kuin mahdollisuuksia päästä vihollisistaan eroon ja muuta. Se oli kyllä oikein mainio jakso ja siinä myöskin muistaakseni se aikamatkustus oli jotenkin toteutettukin aika kivasti ja sillä lailla. Joo. En nyt tällä kertaa muista ihan niin kauheasti enää näistä. Siis hyviä jaksoja siellä oli. Joku oli jo kyllä mikä ei toiminut läheskään niin hyvin. Mutta en nyt osaa enää oikein pinpointata tässä vaiheessa enää, että mikä. Siitä on jo sen verran taas valitettavasti aikaa, mutta ihan hyvä boksi oli tämäkin. Tosiaan harmi, että siellä oli noita niin kuin tuota, useammasta. Niin mikä siellä oli muuten sitä Voyagerista? Eikö niin Voyageristakin siinä oli joku tämmönen loppuhässäkkä, mikä oli pitempi, moniosainen endgame. Ja tuota, se oli, olisiko se nyt peräti ollut se, mistä, joo se taisi olla just se, mistä en niin hirveästi sitten lopulta välittänyt kuitenkaan, koska se oli taas vähän näitä, että siinä piti jotenkin vissiin muutella taas jotenkin historiaa ja kaikkea muuta tällaista sohlata, mikä ei jotenkin, kun aikamatkustus on jotenkin niin jännä konsepti, tietenkin täysin niin kuin keksitty, että siinä mielessä joo, sillä saa tehdä ihan mitä tahansa, mutta just koska sillä saa tehdä ihan mitä tahansa, sitä ei ole oikeasti olemassa, niin olisi siistejä, jos sillä keksittäisiin kaikkia uusia, kummallisia, ihmeellisiä puolia, eikä aina mentäisi niitä samoja, tuttuja, turvallisia latuja, Back to the Future-latuja ja näin poispäin, niin se olisi jotenkin tosi kivaa. Ja ehkä se juurikin Voyagerin endgame taas ehkä vähän sortuu sinne, että no niin, nyt tulee tulevaisuudesta joku hihuli, joka nyt päättää, että ei, teidän täytyy estää tämä tai jotain muuta. Se oli vähän köyhä. Mutta muuten ihan hauskoja juttuja oli tässä ja erityisesti se Quark-seikkailu, se oli niin kuin oikein mieleiseni. Ja myös ne jo nähdyt jaksot, niin jos niitä ei ole nähnyt, niin kannattaa, koska ne olivat oikein hyviä myöskin. No niin, eteenpäin. No sitten, joskus jo aikaisemminkin mainittu Peruna-elokuva, eli suomalaisten suosikkijuureksesta tehty ihan ikioma komedia-leffa, ja vieläpä oikein periodikomedia, tämähän siis sijoittuu keskiajalle, ja sitähän kyllä Suomessa niin kuin siis Suomen keskiajalle. Muualla toki elettiin tässä vaiheessa kyllä jo niin kuin modernin ajan alkua, mutta Suomen keskiaikahan nyt tietysti hitusen jälkijunassa ja näin, joten eipä siinä mikä muu on uutta ja näin poispäin. Mutta tuota, joo, eli tuota, tämähän on näitä leffoja, että ilmeisesti vähän niin kuin, että korona sille taisi vähän tehdä tempun, jos toisenkin ikävän nimittäin. Muistan kyllä, kun sitä mainostettiin silloin, näin sitä trailerin jo joskus aikoinaan, tai sen taisi varmaan taas Ari Savonen minulle tuota linkata taas varmaankin. Tässä on vielä se hauska, että kun meillä on vähän tämmönen inside-vitsi
tai en tiedä, onko se nyt niin hirveän insidekaan meidän näissä kopmiporukoissamme, koska minä olen se yksi ihminen, joka ei tykkää keitetystä perunasta. Ja parista muustakin tällaista suomalaisille hyvin rakkaista perunasörsselistä, niin kuin vaikka perunamuussista. Minä olen aina niin kuin pikkupojasta lähtien inhonnut näitä juttuja, ja tietenkin ne on niitä juttuja, mitä esim. Äitini rakasti eniten niin kuin aina valmistaa ja kaikkea muuta tällaista. Ja sekö sitten söi aina ja tällä lailla. Jopa koulussa aina skippasin, tai siis niin kuin jos oli perunapäivä, oikein niin kuin keskivartalosta, niin ehkä huomaa, että en ole aterioita skipannut, mutta skippasin kyllä ne perunat, että vedin pelkällä salaatilla ja sitten sillä, mikä se lihalisuke ikinä sitten olikaan, aina nämä perunapäivät, ja yritin sitten jotain näkkäriä hamstarata enemmän ja niin poispäin. Eli, ja tästä niin kuin en ole kasvanut millään lailla, siis yli tai mitään muutakaan en vieläkään, en pidä keitetystä perunasta. Se on vaan, jos jossain on keitetty, siis mikä ne, siis kun, okei, tää nyt menee täysin sivuun tästä itse elokuvasta, mutta ihan sama. Siis me rakastan keittoja esimerkiksi, keitot on niin hyviä, mutta anna olla, kun sinne joka jumalan keittoon, sinne pitää ängätä se keitetty peruna sinne, tai keittää se peruna sinne joukkoon. Miksi se tarvii olla siellä? Se ei sovi, niin kuin, se pilaa niin kuin keiton kuin keiton. Älkää ängätkö sitä sinne, laittakaa jotain muuta. Maailmassa on muitakin juureksia, Herran Jumala. Niin kun se ei tarvii olla se peruna, se voi olla, niin kun se voi olla vaikka herneitä tai ihan mitä tahansa muuta, mutta niin kun ei sitä perunaa aina, se, niin kun se pilaa asian kuin asian. No joo, nyt takaisin asiaan. Niin tämähän on hyvin vastainen viesti kuin mikä tässä itse elokuvassa tietysti on, koska niin tuota, tässä kysymyksessä juurikin perunan markkinointi nyt siellä keskiajan Suomessa sitten ja tällä lailla. Tosiaan muistan, että tästä se traileri näkyi silloin aikoinaan ja minäkin sen näin ja olin silleen, että jaa, periodikomedia Suomesta. No, sehän kuulostaa oikein paitsi kivalta, niin myöskin silleen aika ainutlaatuiselta, että harvoin onko peräti noin 7 veljestä. Eli tämä Spede Pasasen hassuttelu, Robin Hood-hassuttelu, edellinen niin kuin Suomen keskiaikaa käsittelevä tällainen elokuva. Ja jos vertaa sen elokuvan tavallaan sitä visuaalista antia tähän elokuvaan, niin paljon on kyllä muuttunut. Vaikka varmaan se tavallaan rahallinen panostus ei silleen niin kuin inflaatio ynnä muu kaikki tällainen laskettuna ehkä niin hirveästi olekaan. Mutta se mihin tavallaan nykyään ollaan pystytään jo niin kuin silleen kohtuullisellakin panostuksella, niin se on aika eri maailmaa kuin silloin Herra Pasasen aikoihin. Ja näin sen trailerin ja sit se vaan tuntui jotenkin katoavan kuin virtongeeri lumeen ja näin poispäin. Eli ei koska en muista, että sitä olisi teattereissa ollut, ehkä se siellä oli, en vain sitä huomannut. Niin kuin se koko homma unohtui ihan täysin ja seuraavan kerran siihen törmäsin sitten ollessani Kouvolassa joku varmaan ehkä, mitäköhän siitä nyt olisi 1,5 vuotta sitten, yhdessä Kopmin juurikin hommelissa ja taas kerran mukana ja tuota yövyin tällaisessa niin kuin, vähän niin kuin sitä varten varatussa paikassa ja olin siellä yksinäni, joten illalla ei ollut mitään muuta tekemistä kuin telsua katsoa. Ja kun avasin telkkari, niin mikä sieltä olisikaan tullut, ellei juurikin peruna. Ja ei suinkaan alusta, vaan juuri about keskivaiheelta lähtien. Mutta siinä oli, että nyt kun tää tulee jo telkkarissa tää peruna-elokuva. Minä en ollut edes tajunnut, että se on siellä teattereissakaan käynyt. Katsoin sen siitä kuitenkin loppuun ja ihan hauskaksi totesin, joten päätin, että tuo pitää nyt sitten selkeästi hankkia. Ja näin on sitten tullut tosiaan tehtyä. Ja no joo. Siis eihän tääkään nyt taas kerran mikään ihmeellinen komedia-elokuva. Itse asiassa samana iltana, kun olin siellä Kouvolassa, niin törmäsin toisenkin komedia-elokuvaan, mikä ei ollut suomalaista tekoa, mutta mistä suureksi, yhä kasvavaksi järkytykseksi, niin tykkäsin myöskin. Siihen palataan nimittäin kohta tässä samassa videossa. Mutta on tää peruna kyllä niistä vielä niin kuin parempi, mikä ei kyllä silti tarkoita, että sekään olisi niin kuin mikään täydellinen. Tämähän siis koko homma perustuu periaatteessa yhteen ainoaan vitsiin, mikä on tää kaiken maailman Asterikseista ja muistakin tuttu, että siirretään anakronistisesti tällainen nykyaikainen ikään kuin ajatusmallimaailma tuollaiseen menneeseen aikaan. Ja tässä tapauksessa se on sitten tällainen niin kuin yrityksen perustamis kautta business-lingo ja kaikki se, niin kuin, mitä siihen kuuluu. Se sellainen yritysmaailman niin kuin keplottelu ja keinottelu. Ja se kantaa tiettyyn pisteeseen saakka. Ehkä se koko pitkässä elokuvassa jossain vaiheessa rupeaa vähän väsyttämään. Onneksi noita hahmoja nyt on mietitty silleen edes vähän niin kuin jotenkin suuntaan, että niistä nyt edes vähän niin kuin silleen tavallaan välittää, että ne ei ole ihan niin kuin täysin turhia. Ja siellä on hyviä näyttelijöitä, enemmän tosin sivurooleissa, mutta on kuitenkin, siellä on
esimerkiksi Tommi Korpela käy yhdessä kohtauksessa, ja hän, vaikka hän on yhdessä kohtauksessa, niin hän käytännössä vaan niin kuin varastaa koko shown. Sitten meillä on niin Ketonen kuin Myllyrinnekin, tässä hän onkin heistä toinen, toinen onkin siellä alapuolella sitten, ja he ovat pienissä sivurooleissa ja paljon tällaista porukkaa, niin isoimpana tietenkin sitten Hissu Hietalahti, joka hänen möyhyämistään aina niin kuin seuraa ilolla, ja aina kun hän on ruudulla, niin siinä on niin kuin sellaista vakaata meininkiä. Tämä kuulostaa nyt siltä, kun dissaisin meidän päähenkilöämme, en minä häntäkään, siis ei hänessä nyt sinällään ole mitään vikaa, ehkä hän on vähän tollainen nauravainen hymypoika tietyssä määrin, että hänessä ei ihan hirveästi sellaista tavallaan luonnetta sitten kuitenkaan, mutta ei hän esitä huonosti. On sitten myöhemmin oppinut, että hänkin on ollut jossain ihmeen putouksissa sun muissa mukana, mutta luojan kiitos, en ole niille altistunut, niin ne eivät sitten ärsytelleet siinä katsoessani itse elokuvaa. Tietenkin historia ihmisenä kiinnostaa aina vähän sen se, että vaikka toki elokuva on elokuva ja näin, mutta kiinnostaa, että miten se aikakausi on toteutettu ja ihan nyt silleen, kohtuullisesti, että siellä oli jopa otettu kaikkea sellaisia oikean maailman juttuja vähän sen niin kuin mukaan. Toki tietysti, koska olen historia-ihminen, niin ehkä haluamalla haluan myös tavallaan etsiä niitä sieltä. Mutta kyllä siellä oli jotain, että sehän on ihan totta, että Suomeen peruna saapui, tai eihän se nyt olisi voinutkaan saapua ennen kuin Kolumbus käväisi siellä Amerikoissa pyörimässä ja tällä lailla, ja siitäkin varmaan vielä sitten hetki menee ennen kuin se tänne löytää tiensä. Silläkin on jonkinlainen niin kuin tällainen tavallaan tarinansa on ollut, mikä se sitten ikinä on ollutkaan, että eihän niin kuin mikään tällainen ikinä, niin kuin, toki se on aika vallankumouksellinen vihannes tai juures varmasti ollut, koska se, että miten monennäköisessä maassa se pärjää, miten helppoa sitä on viljellä ynnä muuta, niin varmasti siinä mielessä ihan niin kuin silleen avosylin otettu vastaan, mutta että kyllähän aina kaikki tollainen uusi ja ihmeellinen aina ihmisiä myös vähän niin kuin ihmetyttää ja kauhistuttaa ja tällä lailla, että joo, siinä mielessä ihan niin kuin oiva tällainen ajattelun aihe ja tavallaan ajatusleikkien aihe, ja sellaiseltahan tämä elokuva ihan vähän niin kuin tavallaan vaikuttaakin tollaiselta ajatusleikiltä, hei, mitä jos perunan saapuessa Suomeen siitä olisi tämmöinen iso tavallaan niin kuin yrityskikkailu, tavallaan tällainen uuden tuotteen lanseeraamistaistelu ikään kuin käynnissä ja muuta kaikkea sellaista. Ja sehän oli oikein hupaisa. Se on tietenkin sanottava kylläkin, että hyvin sellaiselta tavallaan uutuuttaan kiiltävältä tämä keskiaika tässä näyttää. Että se on aina, minä kutsun sitä aina niin kuin keskiaikamarkkinat ilmiöksi, eli että niin kuin näyttää vähän siltä, että juuri ennen elokuvan kuvauksia on kaikki roipe käyty keskiaikamarkkinoilta ostamassa. Että se ei silleen hirveästi näytä kyllä kovin asutulta tai sellaiselta eletyltä se maailma siinä. Mutta silti niin kuin paljon pahempaakin on nähty. Jopa niin kuin vähän isommankin rahan jutuissa ja tällä lailla. Eli ei voi liikaa polkea. Ja siellä oli myös mukavasti vähän sellaisia Monty Python, Holy Grail-tyyppisiä, niin kuin sellaisia inhottaviakin yksityiskohtia, mutta tämä oli muistaakseni työskenteli jonain kakkapoikana tai jonain tämä meidän päähenkilömme siellä aluksi, ennen kuin sitten keksii tämän business-ideansa ja muuta kaikkea sellaista. Eli siinä mielessä ihan nyt silleen, ihan ookkelis-kookkelis leffa kaikin puolin, ja mielelläni sen liitän tuonne hyllyyn. No niin, ja seuraavana sitten Trans. Meidän ensimmäinen tällä kertaa Rosario Dawsonin sisältävä elokuvamme. Ja Rosario Dawsonista olen aina tykännyt, ja vielä molemmat näistä elokuvista vähän eri tavoilla hyödyntävät häntä oikein mainiosti hyväkseen. Ja sehän on oikein ilo kyllä katsoa kaikin puolin. No tää on tosiaan Danny Boyle film, eli hänhän on tämä Trainspotting kautta 28 Days Later -kaveri, ja jotenkin olen aina hänestä saanut sellaisen kuvan, että hän on joku vähän tällainen, niin kuin, ei nyt taidemaakari, mutta vähän tällainen niin kuin, hienostuneempien elokuvien tekijä, ja sillä lailla, niin kuin, ajatelkaa nyt 28 Days Later, sekin on vähän niin kuin tällainen, niin kuin, että no, nyt otetaan tällainen rahvaanomainen juttu kuin zombiet, ja sitten tehdään niistä jotakin aidosti niin kuin hienoa ja mukamas aidosti pelottavaa ja muuta kaikkea. Ei siis, minä tykkään kyllä 28 Days Laterista, se on ihan omanlaisensa hieno omituinen leffa sekin ja näin, mutta siis niin kuin kuitenkin hänestä on vähän niin kuin jäänyt sellainen niin kuin pikkurilli pystyyn ja niin kuin nenä nyrpingilleen kuva itselleni ehkä jotenkin. Ja siksipä olikin jännä, että tähän paljastui niin kuin hyvinkin jotenkin tietyllä tavalla niin kuin tällaisen hienostuneen ulkokuoren, ja tämä on visuaalisesti tosi kiva. Ja itse asiassa se on sanottava, että tämä DVD, onkohan tämä nyt sitten juuri sieltä DVDn tavallaan
kultaiselta kaudelta, koska näytti todella hyvältä tämä kuvan laatu tässä näin, että niin kuin DVD-ksi, että oikeasti luulin muutamassa kohtaa katsomani Blu-rayta ja tällä lailla, että niin kuin tosi jotenkin pakattu niin kuin todella vimoisen päälle hienosti ja muuta, niin tavallaan sen tällaisen niin kuin koreilevan kultaisen kuoren alta paljastuu jopa hyvinkin sympaattisen sarjakuvamainen ja höhläkin juttu, josta itse asiassa tykkäsin juuri sen takia yllättävänkin paljon. Tätä itse asiassa eräällä foorumilla eräs henkilö vertasi niin kuin melkeinpä enemmän Guy Ritchien elokuvaksi. Ja oikeastaan se oli oikein hyvin sanottu, tai ehkä vielä tarkemmin niin kuin tavallaan välimuodoksi niin kuin Guy Ritchien ja mitä ehkä itse niin kuin Danny Boylelta odottaisin, niin tavallaan näiden elokuvien tavallaan sellaiseksi niin kuin kompromissiksi näiden välillä jossain määrin. Mutta tosiaan brittiläistä tekoa ollaan ja aidot brittiaksentit ja kaikki tällaiset sointuu minun korvaani oikein kauniisti ja muutenkin se sellainen Britannian alamaailma on jotenkin aina kiinnostanut. No ei sillä, etteikö nyt vähän kaiken näköiset alamaailmat olisi kiinnostaneet, mutta sielläkin on niin se ihan omanlaisensa svengi selkeästi olemassa ja tällä lailla. Ja tota noin, no aluksi, mikä tässä aluksi vähän ärsytti, niin tää vähän lähtee liikkeelle sellaisena Ocean's Eleven tyyppisenä kikkailevana haistailuelokuvana, siis minä tykkään kyllä haistielokuvista, mutta minä en tykkää siitä sellaisesta ylivängästä leikkailutyylistä ja kuvailutyylistä, mitä näissä elokuvissa yleensä esiintyy, ja siitä sellaista kyllä on vetreää ja jännää meningistä, ja tässä oli aluksi vähän sitä touhua. Aluksella on myös kertoja ääni, missä päähenkilömme James McAvoy horisee suoraan kameralle ja sitten tämä vaan katoaa siitä loppuelokuvasta aivan täysin. Että on, minä olen aina vähän motkotan, että jos nyt oikeasti aiotte laittaa sinne kertojään, niin okei, jos se on semmoinen selkeä niin kuin intro tavallaan tai outro, niin eihän siinä sitten. Mutta jos se niin kuin oikeasti tuntuu siltä, että no niin, minä olen Seppo Heikkinen ja minä olen teidän kertojanne tämän elokuvan ajan, niin sitten tavallaan se, niin kuin, se pitäisi niin kuin jatkoa sitten koko ajan siinä. Et se pitäisi sitten olla niin kuin oikeasti iso osa sitä elokuvaa ja sillä lailla. No tässä ei ole, se on selkeästi vähän niin kuin vaan sellainen keppi, mihin nojata ennen kuin saadaan se varsinainen touhu siitä liikenteeseensä. Ja se on aina vähän huono. James McAvoy on siis kumminkin tällainen tyyppä, joka on ollut osallisena tällaisessa taidevarkaudessa. Ja sitten hänen vuokseen se taideteos vähän niin kuin joutuukin sitten väärille teilleen taikka katoaa. Ja siitäpä nämä hänen rikollisystävänsä eivät ihan hirveästi sitten tykkääkään. Valitettavasti hän joutuu myös siinä onnettomuuteen ja menettää onnettomuudessa muistinsa. Joten mitäpä hän sitten tekee? No hän hakeutuu tällaisen hypnoterapeutin, jota esittää nyt sitten tämä Rosario Dawsonin hänen pakeilleen, jotta saisi sen maalauksen takaisin, mikä on tietenkin miljoonien arvoinen ja näin poispäin. Ja mistä tykkäsin, niin on se, että Rosario Dawsonin hahmo ei todellakaan ole mikään ääliö. Ja tämä koko leffan pointti ei ole se, että voi ei, emme voi kertoa hänelle, että tässä on rikos meneillään tai niinku estely siitä, että eihän hän nyt vaan tajua tästä mitään tai muuta. Että se alkaa tietenkin tällä lailla, mutta hyvin pian Rosario Dawson niin kuin ammatti ihmisenä tavallaan mieltenpenkojana pääsee niin kuin selville siitä, että hetkinen, tässä on nyt vähän isommatkin jutut kyseessä. Tämä ei ole vaan tyyppi, joka nyt haluaa löytää jotain ihan silleen huvin ja urheilun vuoksi, vaan tässä on nyt jonkinlainen niin kuin isot rahat tai isot kuviot kyseessä ja sillä lailla. Ja niinpä hänkin sitten haluaa osaksi tätä suunnitelmaa. Ja siinä on kaikkea tällaista, mistä pidin todella paljon. Niin kuin taas niin kuin kivoja hahmoja, jotka tykkää myös puukotella toisiaan selkään ja muuta kaikkea tällaista. Ja sehän on aina mukavaa katsottavaa minun mielestäni. Keskivaiheella on sitten vähän sellaista ongelmaa, että tosiaan kun siinä mennään näiden tyyppien näihin tällaisiin hypnoosihallusinaatioihin ja sellaisiin sisälle, niin siinä on keskivaiheella vähän sitä ongelmaa, että ihan hirveästi ei haluta, että asioita lopulta tapahtuu, joten sitten aina kun jotain jännää on tapahtuvinaan, niin sitten se paljastuukin tällaiseksi hallusinaatioksi syystä X, mikä vähän ärsytteli siinä. Mutta sitten se loppu. Ai että siellä lopussa, kun on niin kuin tavallaan mielikuvituksen portit päästetään repeämään valloilleen ja tulee sen luokan twistiä ja juonenkäännettä ja sekoilua ja äyväilyä ettei toista. Siis se loppu on juuri kun sanoin, että tämä on hyvin sarjakuvamainen juttu, niin se loppupuolisko erityisesti, niin ai että. Että sitä niin kuin vielä pohjustetaan vähän niin kuin silleen niin kuin tällaisena mukamas hienon väen maanläheisenä elokuvana, mutta mitä pitemmälle se sinne loppuun menee, niin sitä enemmän se menee niinku, tää on vähän niinku oikeastaan se kauhuasia, se missä on se kaksonen sillä pään sisällä, se odotas nyt, mikä hitsi sen nimi nyt oli,
Man Bear Pig. Ei, se oli South Parkissa. Ootahan nyt, mikä sen nimi nyt oli? No se James Wanin se leffa. Kyllä te nyt kaikki tiedätte, mitä minä tarkoitan. Laitan julisteen tuon. Ei, jotenkin ei nyt aivot toimi enää tässä vaiheessa niin kuin mihinkään suuntaan. Mutta siis se, vähän niin kuin se elokuva, mutta enemmän tällaisena niin kuin hahmovetoisena thrilleriversiona. Niin kuin yhtä övereihin. No siis sen verran nyt, en todellakaan spoilaa niitä juttuja, mitä siellä lopusta tulee, koska ne oli niin kuin vallan herkullisia, mutta sanottakoon, että yksi juonenkäänne liittyy niin kuin häpykarvoihin. Ja niin kuin aika harvoin niin kuin näkee mainstream ison rahan leffaa, missä niin kuin juonenkäänne liittyy häpykarvoihin, ellei se sitten ole joku niin kuin poliisiproseduaari, missä niin kuin niitä kaivetaan jostain murhapaikalta esiin tai jotain muuta. Silleen odottaisi ehkä enemmän joltain Jess Franco-elokuvalta tai vastaavalta italialaiselta seksploitaatiolta tai jotain sinne päin. Ja oikeasti tykkäsin kyllä todella paljon. Siinä oli ne heikot puolensa, mutta tavallaan kun pääsee sinne loppuun asti, niin kyllä siitä nautiskelee niin paljon, että ehdottomasti beugalot pystyyn! Pig, elikkä Nicolas Cage possujahdissa, uujee, no joo. Viimeksi juuri siinä Halloween-jaksossa juuri puhuin siitä Renfield-elokuvasta ja se oli vähän niin kuin sellaista paluuta Nicolas Cagein tällaisille niin kuin äyväilyhölmöilyjuurille, mitä oli ihan hauska nähdä silleen tavallaan verrokkina taas näihin hänen viimeaikaisiin ihan niin kuin silleen tavallaan järjellisiin ja fiksuihin leffoihinsa ja niissä oleviin hyvin moderoituihin roolisuorituksiin, niin tää on taas enemmän juuri sitä laitaa sit puolestaan, eli juuri taas vastakohta tietyssä määrin sille Renfieldille. Et silleen niinku aikuisten oikeesti hyvä leffa ja silleen maanläheisehkö roolisuoritus Nikkelin Akkelta taas puolestaan tällä kertaa. Ja noin, ja tästähän paljon möyhötettiin silloin, kun tää tuli. Red Letter Media on tästä tehnyt videon. Siinä minäkin taisin tästä kuulla ja toki tätä on kehuttu Eesun taas sun vähän joka paikassa ja ihan silleen hyvin niin kuin ymmärrettävästi ja ansaitustikin, koska varsin hyvin tehty elokuva on. Siis kyseessä on sellainen juttu, että Nicolas Cage on tosiaan tällaisessa metsämökissä asusteleva tyyppa ja hän on niin kuin vähän niin kuin tieten tahtoen katkaissut kaikki siteensä loppu ihmiskuntaan käytännössä. Et ainut mitä hän tekee eläkseen on se, että hän tällaisen armaan possunsa kanssa etsii näitä tryffelisieniä ja niitä sitten vähän niin kuin tavallaan toimittaa tällaiselle nuorelle poitsulle, joka niitä sitten tulee häneen hyvin yleenkatseellista asennetta osoittain hakemaan, mutta maksaa niistä, tai oikeastaan vaihtaa ne niin kuin ikään kuin tällaisiin niin kuin kaiken näköiseen purkkiruokaan ja vihanneksiin ja tuotteisiin, mitä Nicolas Cage sitten tarvitsee metsämökissä eläkseen ja sillä lailla. Ja näin hän sitten viettää päivänsä, kunnes sitten possu häneltä kaapataan ja näin se Nicolas Cage sitten joutuu palaamaan ikään kuin sinne kaupunkielämän pariin löytääkseen tämän eläimensä ja oppaakseen hän ottaa sitten tämän nimenomaisen pojan ja yllättäen siitä sitten syntyy tällainen niin kuin buddy cop tai tällainen niin kuin lähentymistarina, siis heidän, ei nyt ihan voi sanoa, että isä ja poika tarina, mutta vähän sinne päin, siis tällainen niin kuin, että hekin sitten alkavat niin kuin ikään kuin ymmärtää toisiaan ja niin kuin tavallaan heidän välilleen löytyy jonkinlainen tällainen niin kuin yhteys. Ja tällainen. Siinä mielessä tätä ehkä mielestäni jopa on markkinoitu hitusen väärin, niin kuin täälläkin lukee brutal, elegance and captivating. Niin kuin se taas tuo niin kuin sellaisen hirmu synkän ja sellaisen kuolema tulee, sieltä se Nicolas Cage kostaa fiiliksen. Kun tämähän oli lopulta yllättävänkin sellainen jopa herkkä ja sellainen niin kuin, ei nyt ihan voi sanoa, että sydäntä lämmittävä, mutta sellainen niin kuin sydänjuuria kiskoileva juttu silleen tietyssä tavalla. Tämä ei ole, itse asiassa tässä on tasan yksi niin sanotusti brutaali kohtaus. Ja itse asiassa, ja se on hyvin harvoin, kun meikäläinen niin kuin kritisoi tavallaan elokuvaa siitä, että, tai elokuvan väkivaltaisia juttuja. Mutta se oli oikeastaan tämän leffan turhin kohtaus. Nimittäin se oli se yksi kohtaus, millä okei, sillä on niin kuin temaattinen pointti, se mitä se tavallaan kertoo tästä meidän hahmostamme yleisölle, mutta mielestäni sen olisi kyllä jopa voinut niin kuin jopa kertoa jollakin toisellakin tavalla, että se jopa tuntuu vähän päälle liimatulta kaiken sen muun ohella, kun se muu kaikki on toteutettu niin kuin silleen todella kivasti. Ja siis se on tosiaan tällainen
kun sanoin, että possujahti, niin ei todellakaan just silleen, että mennään niin kuin ravintoloiden näyteikkunoista sisään ja niin kuin huudetaan ja niin kuin pistetään keittiöitä palasiksi ja heitellään haarukoita ja muuta sellaista, vaan niin kuin juurikin silleen, että Nicolas Cage tuntee sen kaupungin gourmet-maailman sieltä menneisyydestään, hänellä nimittäin paljastuu tällainen hyvin monimutkainen menneisyys. Sitten siellä pojalla myös on omat niin kuin kontaktinsa, hänen isänsä on joku tällainen suuri ravintola, moguli ja muuta kaikkea sellaista, ja yhteistuuminen sitten niinku jäljittää sitä possua, ja molemmista on niinku hyötyä tässä toimessa ja sillä tavalla. Ja siinä on niinku tämän elokuvan laajasti ihmisiä niinku parhaaksi kohtaukseksi julistettu, ja myös itse yhdyn tähän, on sellainen, missä Nicolas Cage vaan menee tällaisen niinku entisen oppipoikansa ravintolaan, ja sitten alkaa niinku possua kyselemään, ja muuta, mutta siinä samalla tulee niinku tavallaan riisuneeksi koko tämän äijän niinku elämästä niinku kaiken pointin pois. Sillä ei niinku edes tarkoittamatta tehdä sitä niinku ilman mitään ilkeyttä tai niinku sellaista niinku haistattelua tai muuta tällaista, vaan niinku silleen, että niin, mitä, tätäkö sä nyt niinku oikeasti haluat elämältä? Tätäkö se on, niinku, mitä sä haluat? Ja se on just ihan mahtava, ja just sen kokkiäijänkin niinku se roolisuoritus siinä, just se mitä se tekee pelkillä ilmeillä ja muulla, niin se on ihan mahtava. Ja tykkäsin sitä siis niinku tässä mielessä todella paljon. Toisaalta sitten on kyllä sanottava myös se, että siis Nicolas Cage, tää on yksi hänen omiakin niinku suosikkejaan hänen viimeaikaisista töistään. Ja oli muuten parempi elokuva kuin Renfield, niinku joka suhteessa ei siinä. Mutta hän on verrannut sitä toiseen suosikkiinsa nyt viime vuosi ainakin kymmeniltä tähän Mandyin, mikä on myös yksi omia suosikkejani. Vaikka se ei viime vuosikymmenen lempileffat jutussa ollutkaan, johtuen ihan siitä, että en sitä ollut nähnyt silloin, kun sen listan kasasin ja tällä lailla. Mutta että näissä molemmissa elokuvissa on tietyllä tavalla hyvin samankaltaisia teemoja, ne on vaan toteutukseltaan niin kuin kahdesta eri maailmasta. Ja minun kyllä täytyy sanoa, että minä olen paljon enemmän niin kuin silleen lähtökohtaisesti, ihan niin kuin ottamatta kantaa mihinkään laatuun tai mihinkään muuhun, minä olen lähtökohtaisesti paljon enemmän Mandy kuin Pig-ihmisiä. Et sen tyyppiset jutut iskee minun paljon enemmän. Mutta siitä huolimatta niin kuin tällä tyylillä ja tällä tavalla tällaista juttua ei niin kuin oikeastaan tämän paremmin voi hirveästi tehdä. Et ainoastaan se yksi kohtaus vähän niin kuin näyttäytyy sellaisena niin kuin muotopuolena serkkupoikana siellä, mutta muuten, niin kuin, muuten oikein loistava ja eheä kokonaisuus, missä taas kerran Nicolas Cage esittää tai todistaa meille jälleen kerran, että hänestä on moneksi. Hänestä on siksi niin kuin raivopäiseksi äyväilijäksi ja sekoilijaksi ja omituisten valintojen tekijäksi, tai sitten hänestä on myös hyvin hillityksi, tällaiseksi niin kuin samaistuttavaksi, yksinkertaiseksi, mutta toimivaksi hahmoksi myöskin. Ja sehän on niin kuin molemmat näistä on aivan täysin valideja olla olemassa tietenkin. Sulkia hänen hatussaan ikään kuin. No okei, se on kyllä sitten vielä lisäksi sanottava, että jos en tykkää perunoista, niin en tykkää myöskään sienistä. Eli sitten tässä paljon kokkaillaan sieniä ja niitä tryffeleitä hieroskellaan ja kaikkea muuta. Et ne oli tarkoitettu tällaiseksi herkutteleviksi, oikein niin kuin tällaiseksi ruokapornokohtauksiksi, mutta meikäläisestä tuli lähinnä semmoinen hyi fiilis niistä. Eli taas kerran, taas nämä minun omat kummallisuuteni ehkä vähän estää sitä ihan niin siinä määrin nauttimasta kuin mitä oli tarkoitettu. Mutta se ei varmaan ehkä teitä sitten haitanne, joten ehdottomat suositukset Pigille sinnekin siis näin. Smämskis, eli ALF, die komplette serie, eli koko hiivatin ALF-tv-sarja. Joopa joo, kyllä siis tämä, huomaatte, että melkoinen boksi, kyllä tämäkin jo niinku yksistään niinku autotallista tulisi läpi ihan kevyesti, eli näin, eli tuota, tai autotallin katosta, niin kuin tämä meidän nimikko mörvelömme siinä ensimmäisessä jaksossakin tekee. Ja ALF on siis minulle näitä juttuja, että se on minulle aivan äärimmäisen rakas, mutta en ole sitä koskaan omistanut, päästään myöhemmin, voin selittää, että miksi. Ja nyt se sitten tuli Amazonista tilattua, Saksan Amazonista, miksi se saksalainen varmasti onkin. Ja siis tietenkin ihan järkevät niin kuin enkku-ääniraidat ja muut kaikki siellä olemassa, enkku-tekstitkin löytyvät. Minä olen jotenkin jo vuosikaudet kokenut, että ALF on vähän niin kuin minun sellainen totemieläimeni, että niin kuin minun sisälläni asuu tällainen niin kuin hyvin vahvasti ALF-henkinen olento, ja aina välillä se sitten pyrkii pääsemään
pinnalle. Kissoja se ei ehkä halua syödä, mutta muuten niin kuin sekoilla vähän samaan malliin kuin tämä meidän otuksemme. Et se niin kuin heijastaa hyvin kaikkia tällaisia ihmisenkin tällaisia niin kuin vähän itsekkäitä ja vähän kyynisiä ja vähän tällaisia niin kuin, ei ilkeitä, mutta sellaisia niin kuin veijarimaisia puolia. Ja tämä on just tämmöinen mukavan veijarimainen avaruusolento, joka saapuu tällaista maan Tanner-perhettä niin kuin sitten käyttämään hyödykseen siinä, että niin kuin elää täällä maan päällä. Ja he sitten joutuvat häntä ruokkimaan ja sillä lailla, koska jos he eivät niin tee, niin sitten tämä kärsäkkäämme joutuisi tällaisen niin kuin ikävän, mikä se oli, Alien Task Forcen niin kuin satimeen, ja kuka tietää, mitä ne sitten hänelle tekisivät. Joten hän piilottelee siellä Tannerien talossa, ja sitten se aiheuttaa kaiken näköistä kolttosta ja sekoilua siellä sitten. Ja hey Willy, come here, listen to this. Let me know when this gets irritating, okay? Irritating almost at once. Tähän on siis 80-luvun sarja, sitcom-sarja. Todella omanlaatuinen sitcom-sarja, koska se oli todella kallis tehdä. Siinä kun tosiaan tämä meidän hahmomme on tällainen nukke. No, välillä hänet nähdään myös niin kuin tällaisen lyhytkasvuisen näyttelijän, niin kuin tavallaan, kun hänen naamansa ei tarvitse liikkua, että hän vaikka kävelee, niin silloin se on tällainen lyhytkasvuinen henkilö tuommoisessa puvussa. Se oli hankala tehdä ja kallis tehdä. Sitä ei voitu edes tehdä niin kuin normaalisti yleisön edessä, niin kuin nämä sitcomit olisi vähän niin kuin tarkoitus, että sinne on naurut jälkikäteen lisätty. En tiedä, onko ne niin kuin ihan stokkinauruja vai onko ne jaksot näytetty jollekin yleisölle sitten vai mitenkä. Sen takia se varmasti niin kuin 4 kauteen jäikin, vaikka olikin niin kuin erittäin menestyksekäs sarja. Ja minä en tietenkään 80-luvulla sitä nähnyt, koska olen syntynyt 87, eli eipä sitä, mikäköhän kausi, olisikohan tuo peräti toiseksi viimeinen ollut silloin menossa vai mikä. Mutta 90-luvulla jostain syystä nämä näytettiin uusintana, ja ne tuli juuri silleen sopivasti, että minä muistan, minä olin ala-asteella, minä olin 5. ja 6. luokalla silloin, kun ne näytettiin telkkarista, ja niin ne näytettiin 1 per arkipäivä aina. Ja se tuli juuri silleen sopivasti, että jos minulta loppui 2 koulu, niin sitten äiti ehti minut tulla hakemaan ja tuoda 3 kotia, koska 3 sitten lävähti Alfin ruutuun. Ja sitten minä aina sen katsoin ja minä aina halusin Alfin nähdä, tapahtui mitä tapahtui. Et silloinkin jos menin vaikka ystäville kylään tai jotain, niin Alf piti ottaa nauhalle, se oli nähtävä. Se jotenkin se puhutteli minua jo silloin. Ja tietenkin tästä syystä minulla on joitain niitä hajajaksoja ollut kasetilla sitten juuri tästäkin johtuen. Tietenkin muutenkin saatoin niitä tietysti nauhoitella ja muuta. Niitä hajajaksoja lukuun ottamatta en ole tätä sarjaa nähnyt sitten noitten päivien. Joten on halunnut sen vuosikaudet nähdä sitten uudestaan. No miksi näin itselleni lähes niin kuin toteeminen sarja ei ole sitten aikaisemmin päätynyt hyllyyni? No se johtuu ihan siitä, että kun olen jutellut esimerkiksi ystäväni Aleksanteri Jaakkolan kanssa, joka kanssa on suuri alfani, niin hän on kertonut, että kun nämä julkaistiin sellaisena hieno, niin kuin visuaalisesti ehkä vielä vähän hieno, niin kuin ulkoisesti ehkä vielä vähän hienompina brittibokseina, joita hänellä, vai oliko ne Amerikka-bokseja peräti, josko ne sitten olleet R1-kösiäkin ehkä, en ole varma, niissä ne jaksot oli leikattu siis sillä lailla, että niitä mahtui enemmän per niin kuin levy, siis niin kuin, että selvittiin boksissa vähemmillä levyillä, ja sen takia niin kuin joka jaksosta puuttuu kohtaus tai pari, mikä on niin kuin aivan uskomattoman anaali juttu, siis niin kuin kenen mielestä hyvä idea. No, jonkun julkaisija jossain vaiheessa, okei, ne DVD-levyt sitten jossain vaiheessa olivat noin kalliita, että tuo tuntui fiksulta. Ja niin kuin vuosikaudet ne oli saatavina vaan niin kuin tollasina, ainakin sikäli kuin minä taas tiedän. Minähän on aika idiootti aina näiden juttujen kanssa, että mitä nyt on julkaistu missäkin ja muutenkin ja kaikkea tällaista. Niin minä aina vaan tiesin, että ne on olemassa, ja sitten vasta niin kuin taas eräällä foorumilla eräs henkilö niin kuin taas niin kuin vinkkasi, että hän on Saksasta tilaillut sitten näitä kausia, yksittäisiä kausia, ja niinpä minäkin sitten lopulta rohkaistuin sen tilaamaan, ja en ole tosiaankaan näitä nyt sitten niin kuin tälleen yhtenä könttänä kattonut niin kuin yleensä on aina bingettänyt nämä TV-sarjatkin, mitä tässä on esitellyt, niin ihan alusta loppuunsa. En nyt yhdeltä istumalta siis tietenkään, mutta silleen niin kuin, että en katso siinä välissä muuta, vaan katson sen TV-sarjan ja tuotantokauden tai mikä se nyt onkaan alusta loppuun, mutta tämä oli minulla projektina vähän niin kuin halki koko kesän, että aina jos minulla oli vähänkin niin kuin huono päivä, tai muutenkin vaan aina silloin tällöin, niin aina katsoo vaikka sen yhden levyllisen
alfaja, koska niitä on 4 levyä per tuotantokausi, niin kuin täältä näkyy. Tässä on vielä tämmönen hieno, mikähän tää nyt, tämmönen lärväkekin taas mukana. Jokaisessa on vielä tällainenkin mukana, mistä löytyy sitten nekin. Sekin on vaan valitettavasti saksaksi, eli tuota, näitä kuvia lukuun ottamatta siitä ei nyt ihan hirveästi kostu. Mutta tuota, tässä, näissä ei sitten pitänyt olla niitä leikkauksia, ja minä olin silleen, että ui juman kekkana. No, sen sitten tilaan, ja katsoin tosiaan kesän halki tätä näin, ja nyt se sitten tuli lopulta tässä vaiheessa katsottua. Mutta tämän ekan kauden kohdalla juuri säikähdin, koska siinä oli yksi jakso, mistä selkeästi on niin kuin todella typerä töröleikkaus. Ja minä olin siellä, että onko nämä nyt kuitenkin niitä leikattuja, silvottuja jaksoja, ja tällä lailla. Mutta ei, sitten ei missään muualla ei sitten ollut tällaisia. Ja sitten katsoin IMDb:stä, niin kyllä se pituus on ihan se, mikä on alun perinkin lähetetty. Eli ilmeisesti yhdessä näistä jaksoista on vaan niin kuin sen jakson sisällä todella töröleikkaus. Et selkeästi se on ollut liian pitkä jakso siis alun pitäen. Ja sieltä on sitten revitty niin kuin kohtaus tai pari pois. Se on vielä tyhmä silleen, siis se on tämmöinen jakso, missä tämä meidän Alfimme nyt tutustuu tällaiseen niin kuin sokeaan naiseen, kun hän on vähän niin kuin naisseuraa vailla ja tällä lailla, niin hän sitten tutustuu tällaiseen sokeaan naiseen ja on sen sokean naisen kämpillä sitten hieromassa tuttavuutta, niin siinä niin kuin käytännössä, niin kun sitä feidataan yhdestä tilanteesta periaatteessa niin kuin ihan samaan kuvaan, mutta vaan silleen, että siinä on niin kuin tapahtunut, niin kuin, että siinä on niin kuin aikahyppy, mutta se tehdään niin kuin tommosella feidillä. Ja se jos mikä tuntuu niin kuin siltä, että siinä on niin kuin todellakin tarkoitettu olevan välissä niin kuin jotain muuta, mutta ei siinä ole. Et varmaan sitten jotenkin jouduttu luopimaan sen kanssa, että niinku tuota, mitenkäs nyt. Niin, samasta jaksosta myös ikään kuin puuttuu se alku, kun yleensä näissäkin on aina sellaiset cold openingit. Elikkä se alkaa niinku sellaisella niinku, sillä, että ekana on joku kevyt alustus ja sitten tulee se alkuteksti jakso pimpelis pom pam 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 juttu ja näin poispäin ja sit se tavallaan jatkuu siitä, niin tästä samaisesta jaksosta myöskin puuttuu se alustus kokonaan ja tavallaan sitten kun se ensimmäinen kohtaus on sen alkutekstin jälkeen, niin siinä vähän niin kuin puhutaan sen Villien, sen perheen isän ja sen Katein, sen perheen äidin hääpäivästä, ikään kuin tämä olisi establisoitu jo aikaisemmin. Eli selkeästi sieltä puuttuu jotain, mutta se ei puutu vaan tältä DVD:ltä, vaan ilmeisesti se puuttuu sitten ihan niin kuin koko siitä jaksostakin kai. Tai sitten tässä ykkösjaksossa on yksi jakso jostakin syystä näitä leikattuja. En voi ymmärtää, en tajua, en tiedä. Mutta näin, mutta se niin kuin sille oikeasti niin kuin aiheutti sille suurin piirtein sydänkohtauksen, että onko se nyt kuitenkin niitä leikattuja? Ei, ei saa olla. En maksanut juuri taas niin kuin turhasta ja näin poispäin. Just to be on the safe side, you better go upstairs and lie down. Okay, but I'll need the microwave, the TV, the VCR and Police Academies 1, 2, 3 and 6. 4 and 5 lack the pathos and emotional underpinnings of the others. Mut ne kaikki esiintyjät tässä on niinku tosi mahtavia. Tykkään heistä kaikista. Tosiaan se se isä ja se äiti, siis niinku kaikilla näillä on niinku semmoinen hyvin omanlaisensa suhde tämän Alfin kanssa ja hän oikeasti vaikuttaa niinku perheeltä ja just vielä sellaiselta hyvältä perheeltä. Minähän yleensä inhoan sellaista niinku liian sellaista sokeripullaisaa touhua. Mutta en tiedä, johtuuko tämä sitten siitä, että tätä jo lapsena tuli fanitettua. Mutta jotenkin just tämä Alf tuo niinku silleen tavallaan sopivan verran sitä sellaista niinku anarkiaa ja vähän niinku sitä vastavetoa sille sellaiselle vähän ylisokerisellekin perheelle. Ja se just toimii sikäli. Sillä on aina joku sellainen, just sellainen vähän sopivan niinku sellainen hitusen liian tavallaan, vaikka se on niinku lapsille sopiva juttu ja muuta. Huomaatte, saksalaisetkin antaneet sen. Jopa 0-vuotiaat saavat sitä katsoa. Saako jopa kohdun sisältä sikiökin sen nähdä, en tiedä. Vaikka se on kaikille sopiva ohjelma, niin siinä on kuitenkin sille vähän semmoinen tuhma tai vähän semmoinen ilkeä jingiri tulee aina tuolta Alfilta silleen sit kuitenkin. Et se on niinku, se on just sellainen sopiva. Siinä on taas kerran se tasapaino ja se kontrasti, mitä minä aina perään kuulutan, niin se löytyy myös tästä. Ja minä tykkään sitä tosi paljon. Sehän myöskin, siis tämä perheen nuori poika on tosiaan vasta lapsi. Häntä esittää tällainen henkilö kuin Benji Gregory, ja ainut syy, miksi muistan tämän nimen, on se, että valitettavasti Benji Gregory nyt kuoli. Olisiko ollut about 5 vuotta sitten ehkä, ihan tässä nyt niin kuin lähitietämillä. Ja tuota, hän ei hirveästi Alfin jälkeen enää tehnyt asioita, mutta hänkin oli niin kuin tosi luonteva lapsonen tässä.
ja näin, että ei todellakaan, vaikka ei nyt aina niin kuin silleen ole maailman uskottavin tämä hänenkään roolisuoritus, niin se ei kuitenkaan ole ikinä ärsyttävää eikä sellainen. Ja hän oli jotenkin tosi silleen, että kyllä minä ostan, että tollainen niin kuin poika on perheessä. Ja etenkin vielä tällaisessa sitcom-maailmassa, missä näitä niin kuin jaksoja niin kuin tykitetään tulemaan silleen tällaiseen tahtiin, niin ei ollenkaan niin kuin huono ja näin. Ja hän ei todellakaan kovin vanha ollut, kun hän kuoli. Et jos hän nyt oli jotain, mitäköhän hän olisi ollut, 12 ehkä näiden sarjojen aikana. Eli sanotaan, että 12 vuonna 90. Hän jotain 3-40 väliltä oli, kun kuoli. Eli todella, no, niin kuin ei nyt paljoa minua niin kuin vanhempi siis todellakaan. Eli tosi nuorena mennyt ja sääli se. Myös sitä Lynistä, hän on sitten tällainen vähän niin kuin aikuisuuden kynnyksellä oleva tytär. Hänestäkin tykkään tosi paljon. Mutta ehkä yhtiä suosikkihahmoista niin on kuitenkin, heistä ei varmaan löydy kuvaakaan täältä valitettavasti mistään. Niin tässähän tämä koko perhe kivasti onkin, kuten huomaamme. Yhtiä suosikkihahmoista niin on myöskin nämä perheen naapurit, Okmonekit. Mitkä on sitten taas tällainen hyvin niin kuin tavallaan vähän niin kuin antagonisteja tässä sarjassa, että ensinnäkin se rouva on tämmöinen hyvin Ulla Taalasmaamainen niin kuin tavallaan naapurin kyttääjä. Ja sitten jos hänelle selviää, että Alf on olemassa, niin ajai, kyllä saa Alien Task Force taas tietää. Hän itse asiassa siinä ekalla kaudella jopa soittaakin sille Alien Task Forcelle yhdessä vaiheessa ja muuta kaikkea. Ja sitten se isä on enemmän tällainen kassinen, just tällainen havaijipaita, sikarihuuli, niin kun, jolla on vähän niin kuin kummia projekteja ja vähän tällaisia niin kuin lain kirjaintakin väisteleviä virityksiä menossa. Ja just tämmöinen kunnon niin kuin rötyisä tyyppi. Ja tykkään just tämä parivaljakko on ihan mahtava. Ja oliko se tämä kolmas kausi, missä sitten myöskin he saavat veljenpoikansa sinne asumaan, tai toisen näistä veljenpojan sinne asumaan. Ja hän sitten taas puolestaan on tällainen kiva tyyppi, joka sitten ystävystyy Alfin kanssa ja muuta kaikkea vastaavaa. Siirre luteena ongelleiden natiga frau vilissoilin mirra austainen. Siis tosi kiva sarja ja hyvin käsittelee tällaisia perhe- ynnä muita juttuja tällaisen niin kuin avaruusmuukalaisen avulla ja kautta. Ja tietenkin sitten myös kaikenlaisia vähän höpsyttävämpiä skifi-konsepteja. Siellä oli jotain jättiläistorakkaa jossain vaiheessa ja mitä kaikkea tällaista. Mutta siis oikein hauska sarja. Ja just niin kuin minulle tuli aina, katsoinpa kuinka huonona päivänä Alfia tahansa, niin aina tulee hyvä fiilis. Aina on niin kuin silleen, että ai että. Kyllä niin kuin, taas pelastaa niin kuin kyllä päivän kuin päivän, ainakin just meikäläiseltä. Että jos oot kasvanut samana aikakautena kuin meikäläinen, niin kyllä Alfin luulisi pelastavan. Tässähän on näköjään pukeutunut Hugh Hefneriksi tai jotain. Se myöskin hyvin varhaisessa vaiheessa tätä sarjaa huomataan, että Alf aina toimii, jos sille laittaa jotkut hassut vaatteet tai se pukee joksikin hassuksi jutuksi ja sitä sitten ruvetaan käyttämään hyödyksi entistä enemmän. Niin ja tästä kakkoskaudesta myös löytyy semmoinen älytön jouluspesiaali, mikä on vähän pitempi. Olisiko se peräti tunnin tai jotain sinne päin. Ainakin 45 minuuttia. Ja se oli kyllä hauska, koska se nimenomaisesti ei ollut kovinkaan hauska, vaan siinä oli just jotain syöpään kuolemassa olevaa lasta ja itsemurhaa tekemässä olevaa talonmiestä ja muuta kaikkea. No se itsemurha kyllä saadaan niin kuin estettyä ja muuta, mutta se on niin kuin todella silleen hauska. Että kyllä on semmoinen hyvä 90-luku meininki, että Alf vaan niin kuin silleen oman lennokkaaseen tyylinsä töpöstelee menemään ja sitten törmää kaikkiin tällaisiin niin kuin hirveisiin asioihin, mitkä niin kuin just se lapsikin kuolee siinä vaan. Ja sitten on kaikilla vähän suruja kauhean ja sitten lopuksi tulee silleen Merry Christmas, silleen no niin, juuri näin, näinhän se on ja muuta kaikkea. Mutta siis niinku silleen hyvin elämänmakuinen siis toisin sanoen sarja ja pidän siitä todella paljon ja varmasti tulen nyt kun se hyllystä lopulta löytyy, niin tulenpa varmasti uusimaan kertansa jos toisensakin. Ja Alfista ei vielä päästä eroon nimittäin. Project Alf. Elikkä Alf-elokuva, tosin käsittääkseni suoraan videolle duunattu sellainen. Mutta tää on sit taas tärkeä sen takia, että tää on nyt vähän niin kuin ratkaisee minulla niin kuin vuosikymmeniä pääni sisällä olleen cliffhangerin. Elikkä että miten tää Alfin taru nyt sit ikään kuin loppuu. Nimittäin muistan edelleen palavasti sen päivän, kun
Alfin neljättä kautta siinä tietämättä tietenkään siihen aikaan näistä kausista yhtään mitään, mutta Alfia siinä kaikissa rauhassa tosiaan koulupäivän jälkeen katselin. Ja sitten yhdessä jaksossa hän vaan päättää, että hei, hän lähteekin nyt sinne avaruuteen takaisin. Hän hyvästelee tämän Tannerin perheen sun muuta. Mutta sitten käykin niin, että hän jääkin sen ilkeän hallituksen haaviin. Ne hallituksen agentit niin kuin lähestyy häntä ja sitten siihen tulee vaan ruutuun to be continued, mutta suomeksi se on tekstitetty sarja päättyy tähän. Ja sitten on sille ei, eihän se nyt tuohon voi päättyä, ei, mitä? Ei! Nimittäin ilmeisesti näillä tekijöillä oli tarkoituksena ikään kuin kiristää siltä TV-yhtiöltä vielä yksi tuotantokausi lisää. Nimittäin, kuten sanoin, niin tämä oli todella kallis tehdä tämä sarja, siis niin kuin sitcomien sarjassa, tuon ajan sitcomien sarjassa. Ja vaikka se oli menestyksekäs, niin TV-yhtiö oli ilmeisesti sitä mieltä, että ei nyt saa kyllä pojat riittää, tämä on nyt tässä. Joten sit se teki tahallaan tuollaisen cliffhanger-jakson, että on tää nyt pakko jatkua tästä, mutta TV-yhtiö vaan piti pintansa ja oli silleen, että ei muuten jatku. Ja niinpä se sarja sitten loppuu aivan täysin tuolleen tavallaan niin kuin kesken. Ja sekö se pientä mieltä sitten hämmästytti, kummastutti kovasti, mutta sitä on sitten kaiken aikaa ollut tarkoitus niin kuin tavallaan paikkailla tällaisella TV-filmillä, mitä ei sitten vaan ikinä kai koskaan. Joko en vaan sattunut siihen törmäämään tai en tiedä miten tätä on Suomessa sitten ikinä näytetty kautta julkaistukaan. No nyt kun tilasin tuon Alf-boksin, niin pistin samaan pakettiin sitten myöskin tämän todella kuppalaatuisen DVDn, mikä siitä on myöskin julkaistu. No ei ihan katsottavissa se on kyllä ja näin poispäin. Mutta voi jessus sentään saksalaiset taas teidän kanssanne, kun niinku kun siis tiedän toki, on aina tiennyt, että saksalaiset tykkää duppailla kaikkea mahdollista. Eihän siinä kukin tyylillään ja tällä lailla, mutta niinku se niinku lähes fyysinen reaktio, mikä minussa niinku tuli, kun löin vaan DVD-soittimeen ja siellä sitten niinku yhtäkkiä siinä lävähtäisi niinku valikko silmille ja siinä niinku Alf höpöttää minulle paitsi väärällä äänellä, niin myöskin saksaksi asioita, niin se oli niinku silleen välitön silleen, mitä tapahtuu, ei, siis niinku sitä meni melkein sekaisin niinku ja näin, ja siitä sitten kun lähtee sitä leffaa katsomaan, niin ensinnäkin tuotantoyhtiön logo on joku niinku lintu, joka kakkaa i-kirjaimen tai jotain tällaista, niin siitä tuli aika pitkä nousu silleen niinku, että mitäs nyt ja näin. Ja ei se nyt oikein niin kuin miksikään huippusuoritukseksi valitettavasti niin kuin nousekaan tämä elokuva, että vähän oli nyt kyllä löysää jo Alfinkin ruuti tässä vaiheessa, tai märkää siis, niinhän se kai sanotaan, märkää ruutia, niin. Märkää oli Alfinkin ruuti, toivottavasti karvoitus ei ollut märkää, ettei haise koiralta hän, no niin, joo. Alf on nyt tosiaan siellä hallituksen vankina, niin kuin siinä sarjan lopuksi demonstreidataan. Häntä ei ole siellä leikelty kappaleiksi, tosin tällaistakin niin kuin suunnitelmaa vähän niin kuin viritellään. Siellä on tällainen ilkeä eversti, jota esittää itse Martin Sheen. Ja hän haluaisi tästä Alf-otuksesta päästä eroon, nimittäin Alf on siellä tietenkin juonitellut itselleen, niin kuin hän pyörittää jotain salaista kasinoa siellä alokkaille ja mitä liian kaikkea passuttaa näitä sotilaita muutenkin ihan miten sun sattuu. Ja se oli kyllä melkein tämän elokuvan parasta juttua, oli just semmoinen tavallaan ikään kuin katsottu sellainen videomateriaali tästä Alfin toilailusta siellä ympäri sitä sotilastukikohtaa ja kun häntä yritetään niin kuin testailla kaikkia juttuja hänellä ja muuta kaikkea tällaista, niin se oli ihan hauskaa kamaa. Mutta sitten kun tämä Martin Sheen aikoo hänestä päästä eroon, niin sitten siellä hänellä on sitten kaksi tällaista sympaattisempaa sotilasta, oliko ne nyt kapteeni ja majuri, jotka on siis, toinen heistä on nainen ja sitten nämä on tietenkin tällainen myös toisinsa vähän salaisesti rakastunut pari, koska totta kai ne on. Ja he sitten lähtee sitä Alfia sitten sieltä salakuljettamaan pois, ettei häntä nyt niin kuin karvamatoksi tehdä tai muuta sellaista. Eli tässä ei siis toisin sanoen ole sitä Tannerin perhettä. No vaikka tämä sarja olisi jatkunut viidennelle kaudelleen, niin ei ilmeisesti olisi ollut silloinkaan, että nämä näyttelijät oli kaikki täysin niin kuin kyllästyneitä siihen, että tämmöinen niin kuin käsinukke vie heiltä kaikki niin kuin hauskat repliikit ja he saa vaan niin kuin kärvistelee. Ilmeisesti se oli aika niin kuin silleen uuvuttavaa tekemistä kaikin puolin. Eihän siinä mitään, se on ihan hauskakin joskus, että mennään uusiin suuntiin. Mutta heitä tulee kyllä siitä huolimatta äärimmäisen kova ikävä, lähinnä siksi, että nämä kaksi uutta kaveria, mitkä Alf kohtaa, on kyllä niin kuin verrattomia pallinaamoja. Eli heidän niin kuin tämmöinen romanssissa ei kiinnosta tuumallistakaan.
eikä mikään muukaan toiminta. He on niin kuin täysin persoonattomia hahmoja niin kuin kaikin puolin, just sellaisia niin kuin peruspalikoita. Ja toki taas kerran Alfin on tarkoitus toimia siinä kontrastina, mutta kun niillä Tannereilla nimenomaisesti oli sitä luonnetta niin paljon itselläänkin, että se oli ehkä vähän sellaista sokeroitua luonnetta ja sellaista, niin kuin, sellaista kiva TV-perheen luonnetta, mutta kuitenkin heillä oli niin kuin juttunsa, heillä oli niin kuin omat ajatuksensa, kaikkea muuta tällaista. Nämä kaksi hahmoa on niin vaan sellaisia niin kuin mitään sanomattomia murkuloita, ettei toista. Ja samoin myös se suuri pakoseikkailu, mihin sinä lähdetään, niin ei kyllä nyt kovin kummoisiin sfääreihin missään vaiheessa lähde, vaan on juurikin, just tää on hyvin sitcom-mainen edelleen tää juttu, vaikka tää on olevinaan elokuva, että olkoon kuinka suoraan videolla elokuva tahansa, niin ei se kyllä elokuvalta tunnu, vaan se tuntuu sitcomilta, mistä on vielä leikattu niin kuin naururaita sitten pois, ja jotenkin kyllä tuntuu, että se Alf kyllä tarvitsisi sen naururaidan ihan ehdottomasti. Mutta onneksi itse otus on kuitenkin niin kuin sama vanha tuttu itsensä, että samat käsikirjoittajatkin on olleet tässä, kun jotka on tuon sarjan luoneet. Niin kuin toinen heistä on myös siis Alfin ääni ja se, joka puppetoi tätä Alfia aina. Onneksi Alf on edelleen oma itsensä ja hänen sitä tavallaan luonteestaan ei ole lähdetty tinkimään mihinkään suuntaan. Ja se on se pelastava juttu. Sen takia tämän edelleen katsoo ihan niin kuin okosti, koska Alf on edelleen kuitenkin Alf. Tämä pako suunnitelma on siis, niin kuin, tai siis tämä pakomatka kulminoituu jonkun ihmeen tekniikkamiljardöör. Vähän niin kuin ne menis Elon Muskin kämpille, vaikka tämä onkin tehty silloin joskus 90-luvun taitteessa. Mutta kuitenkin vähän niin kuin sen tyyppisen hahmon. Ja yllätys, yllätys kaikille Elon Muskin tunteville myöskin, niin se paljastuu sitten pahikseksi lopulta. Jollainkin katalia suunnitelmia meidän Alfimme varalle ja kaikkea tällaista. Ja ei sekään nyt niin kuin kovin jännäksi kyllä ikinä missään vaiheessa muodostu. Oikeastaan hauskinta siinä oli se, että Alf niin kuin yrittää pokata tämän tyypin niin kuin tällaista kurvikasta sihteerikköä, joka oliko se saksalainen vai italialainen vai mikä sihteerikkö se oli, mutta jotakin tällaista. Ja se, just se sananvaihto oli varmaan sitä hauskinta osastoa. Muutenkin siellä niin kuin, nämä sivuhahmot oli oikeastaan, ne oli niin kuin parasta, että sitten jossain vaiheessa ollaan myös tällaisessa motellissa ja kohdataan sellainen känninen motellinpitäjä, se oli kanssa hauska tyyppi. Enkä muuten koskaan olisi kyllä arvonnut näkeväni kohtausta, missä Alf päätyy strippiklubille, koska sellainenkin tässä on. Toki se on hyvin niin kuin tällainen TV-siveä strippiklubi, mutta silti niin kuin jo ideana tuo niin kuin sellainen, että enpä olisi uskonut tuollaista koskaan missään näkeväni. Sen paikan nimi on Kitty Cat Club ja Alf tietenkin ajattelee sitten vähän erilaisia kissoja kuin... Isn't this the Kitty Cat Lounge? Yeah. Well, I'd like a nice big fat calico, medium rare. Vähän tämmönen lömpsähdys lopuksi, mutta kyllä ihan sen takia, että sentään sain lopultakin nyt tietää, että miten sille Alfille käy, mitä tapahtui tuon neljännen kauden lopun jälkeen, niin ihan jo pelkästään tämän takia se on ihan kiva liittää hyllyyn tonne ton Alf-boksin viereen. Vähän paremmankin filmin olisi mielestäni Alf ansainnut, mutta no, se on sellaista. Sitä varmasti tehtiin niillä resursseilla parhaansa, mikä nyt sillä hetkellä pystyttiin sillä lailla. Eli. Ja ei nyt tosiaan mikään kammottava asia nyt kuitenkaan. Alf on kuitenkin aina Alf ja minun päivääni hän onnistuu piristämään. Vielä kun sen valikon saisi jotenkin silleen niin kuin sensuroitua aivoistaan, niin kaikki olisi niin kuin paremmin. No sitten tämän kerran yllättäjä, ja tää on nyt se toinen Rosario Dawson elokuva, kuten huomaamme. En tätä kyllä tosin hänen takiansa ostanut, vaan Edward Nortonin, joka on yksi sitten taas myöskin lemppareistani. Ja ihan varmaan pelkästään siksi, että Edward Nortonin pläsi on tässä kannessa, niin tämä on jostain divarista tullut halvalla hankittua. Ilman, että tiesin asiasta yhtään mitään, ja en tosiaan en muistanut ikinä kuulleeni muista nimeäkään. En tiennyt sen tekijöistä yhtään mitään, en tiennyt sen taustoista yhtään mitään. Ihan vaan ostin, koska no, Edward Norton on hyvä, joten eurolla tai kahdella, niin miksipä ei lähtisi mukaan ja tällä lailla. Ja voi siis on saatana, että niinku iskikin sitten niinku todella kovaa, että todella kovaa yllättäjä. No siis tämähän on ohjannut Spike Lee, ja en ole mikään maailman suunnattomin Spike Lee-fani. Siis se Black Clansman taitaa nyt olla viimeisin, mitä häneltä on nähnyt. Sehän on arvosteltu jossain näissäkin videoissa. Vai olisiko sekin peräti tuolla niin kuin elokuvakokoelman läpikäyntivideoiden uusien tulokkaiden puolella, en ole ihan varma enää. Ja sitä ennen nyt joitakin näitä hänen suosikkejaan, Malcolm X ja sun muita, mitä näitä nyt on näitä tunnetumpia juttuja.
Mutta tämä on silleen tietyllä tavalla poikkeava hänen filmografiassaan. No ei kaikissa määrin, siis tämäkin on hyvin sellainen ikään kuin rakkauden osoitus New York Citylle. Et hyvin sellainen New York-tyylinen elokuva ja hän on tunnetusti hyvin New Yorkilainen elokuvan tekijä. Että eipä siinä, et siinä mielessä sopii kanoniin. Mutta esimerkiksi mikään rotuelokuva tämä ei millään lailla ole. Ja en nyt todellakaan tarkoita, että vaan koska tyyppi on musta äijä, niin hänen pitäisi kaikkien tavallaan käsitellä sen tavallaan rotulinssin kautta tai mitään muutakaan, mutta sekin on yksi näistä jutuista, mistä hänen elokuvansa on vähän niin kuin tulleet tunnetuksi. Tämä ei ole sellainen elokuva. Tässä on yksi kohtaus, joka liittyy niin kuin millään lailla tällaisiin rotukysymyksiin, ja se sitten onkin melkein kuin jostain American History X:stä kotoisin, missä Edward Norton juuri paasaa peilin edessä. Fuck the Uptown Brothers. They never pass the ball, they don't want to play defense, they take five steps on every layup to the hoop, and then they want to turn around and blame everything on the white man. Slavery ended 137 years ago. Move the fuck on! Mutta sentään tämä henkilöhahmo on tarpeeksi älykäs kääntämään sen syyttävän sormen lopulta lähinnä myös itseensä. No, fuck you, Montgomery Brogan. You had it all and you threw it away, you dumb fuck! Sekin tavallaan se liittyy tämän elokuvan tematiikkaan oikein nerokkaasti. Sitten kuka tämän on kirjoittanut ja kenen kirjaan tämä perustuu, niin on sellainen kaveri kuin David Benioff. Ja nimi saattaa kalskahtaa korvassa tutulta. Itsekin kun näin sen alkutekstissä, niin olin silleen, että toi nimi on jostain tuttu, mutta mistä? Niin hän on toinen kaveri Game of Thronesin takaa, siis toinen näistä Game of Thronesin luojista. Ja hän oli tosiaan tällaisen kirjan sitten alun perin kirjoittanut ja siitä en, niin kuin leffa käsikirjoitusdebyyttinsä tehnyt tämän elokuvan käsikirjoitukseksi. Ja herran jestas kyllä, siis, niin kuin, siis jos tiedätte niin kuin Game of Thrones, joo, kaikki muistaa, lopussa meni vähän miten meni, mutta niin kuin ne ensimmäiset 4 kautta edelleen väitän, että yhtä niin kuin täydellisimmistä televisiosarjoista ikinä. Ja kyllä tässä niin kuin se hahmo kirjoitus ja kaikki muu tällainen on ihan niin kuin samalla tasolla kuin just 4 ekassa Game of Thronesissa. Et ehkä jos tätäkin olisi jatkunut sitten pitemmälle, niin ehkä sillekin olisi käynyt hassusti, mutta näin ei sitten tehty kuitenkaan. Ja yksi asia, minkä takia en tältä myöskään kauheita odottanut, minulla on vähän semmoinen, tiedän toki sanonnan, että ei saa kirjaa kansiinsa katsoa vai miten se nyt meneekään, mutta pitäisi olla myös sellainen sanonta, että ei saa elokuvan tylsiin nimiin luottaa liikaa tai jotain muuta, koska tämä just nimi 25th Hour kuulostaa niin kuin jotenkin todella mitään sanomaton nimi. Ja itse asiassa David Benioff kommentti raidallaan kommentoi sitä myöskin, että onhan tämä vähän mitään sanomaton nimi, mutta mitään muutakaan ei sitten oikein niin kuin keksitty siis sille kirjallekaan aikoinaan. Et sillä oli joku nimi alun perin, mutta se ei sitten jostain syystä kelvannut tai mennyt läpi. Ja sitten tommonen niin kuin ihan viime hetkellä nykästi jostain, että no olkoon nyt sitten vaikka toi. Mutta mihin toi nimi viittaa, niin se viittaa siihen, että tämä meidän päähenkilömme Edward Norton on lähdössä vankilaan 24 tunnin päästä, eli tämä kuvaa hänen viimeistä vapauden vuorokauttaan nyt sitten ennen vankilaan lähtöä. Ja tämä ei ole action-elokuva, tämä ei ole thrilleri-elokuva, tämä ei ole mikään salaliittojuoni-agentti-elokuva. Tämä on ihan vaan hahmotutkielma, ei pelkästään hänestä, vaan myös hänen koko kaveripiiristään, koska totta kai nämä hänen ystävänsä ja tyttöystävänsä, jota esittää Rosario Dawson, on niin päättäneet sitten järjestää hänelle tällaisen niin kuin poislähtiäisbileet nyt sitten, kun hän lähtee 7 vuoden kakkua istumaan. Ja se tällaisessa seminuoren tyypinkin elämässä niin kuin tuntuu kohtuullisen pitkältä ajalta olla poissa kaikesta niin kuin oman elämänsä ääreltä. Ja miksi hän sinne vankilaan lähtee, niin sen takia, että vaikka hän on käynyt hyvät koulut, missä hän on tavannut nämä kaksi ystävänsä, Barry Pepperin esittämän pörssimeklarin ja sitten tämän Philip Seymour Hoffmanin esittämän äidinkielen opettajan, niin hän on sitten kuitenkin ajautunut huumekauppaa pyörittämään. Eli hän on tällainen niin kuin, vähän niin kuin pikkudiileri, ei mikään iso taho, mutta kuitenkin silleen vähän kosketuksessa tällaisen järjestäytyneen rikollisuuden kanssa, siis niin vähän kuin pystyy ja noin. Ja siinä vähän tällaista mafiajännäilyä nyt sitten kuitenkin tuodaan sinne, vaikka juuri sanon, että ei ole thrilleri eikä muu. Mutta tämä ei tosiaankaan muutu miksikään niin kuin organisoidun rikollisuuden täntäräntäksi missään määrin. Sillä nyt vaan vähän pyörii kuvioissa myös tällaisia hämäräheboja juuri tästä johtuen, että tämä on tosiaan huumekauppias tämä Edward Norton. Ja hänen nämä ystävänsä tietysti nyt suhtautuvat siihen niin kuin kukin omalla tavallaan, sanotaanko, ja tällä lailla.
Ja se tietenkin sitten aiheuttaa vähän niinku skismaa heidän välilleen. Ja mistä tässä niinku tavallaan loppupeleissä onkin juuri kysymys, on juuri siitä tavallaan siitä ikään kuin kaikista niistä niinku skismoista ja just siitä sellaista tavallaan niinku oikeiden mielipiteiden tulvasta, mikä sieltä sitten vähän niinku ryöstäytyy käsistä. Eli niinku tavallaan vaikka tarkoitus on vaan pitää kivat bileet tämän meidän päähenkilömme poislähdön niinku tavallaan, että hänellä olisi niinku jäis hyvät fiilikset lähteä sinne 7 vuoden kakkuaan istumaan, niin sitten tavallaan ne ei kuitenkaan pysty ihan niinku silleen tavallaan pidättäytymään siinä, vaan niinku sit lähtee niinku kaikennäköiset vähän niinku epäilyt ja vanhat kaunat ja kaikki tällaiset sit vähän niinku vapautuukin sieltä. Siinä myös jännäillään tällaista, että kuka hänet tavallaan sinne, kuka hänestä niinku poliiseille kanteli, ja ettei se vaan olisikin tämä Rosario Dawson ja muuta kaikkea. Siinä on tämmöinen pieni, sitäkään ei niinku korosteta liikaa, mutta se on siellä koko ajan mukana. Ja tämä on just semmoinen mukavan niinku pieni nyanssinen, hemmetin hyvin kerrottu tarina niinku kaikin puolin. Että tämä niinku, paperilla kuulostaa lopulta ehkä jossain määrin vähän tylsältä, mutta just se, että kuinka hyvin tämä story on kerrottu, niin sitä ei voi, niinku, sitä ei voi niinku myydä tarpeeksi. Ja toki kaikilla näillä sivuhahmoilla on myös niinku tavallaan omat kuvionsa. Heilläkin on omat ongelmansa ja muu kaikki sellainen. Doesn't dyeing your hair drop you down a few places? Nope, not at all. It only bother women if bother me. Going gray does bother you. Oh, it doesn't. Of course it doesn't. If it didn't bother you, you wouldn't smear that goop all over your scalp 10 billion times a day. Hair's a non-issue, Jake. Well, is dirt table manners an issue? Yeah, that silver thing to the left of your plate, that's called a fork. And when people eat rice, they use chopsticks or a fork. You know, grown people don't eat fried rice with their bare hands. You don't know how to behave. You busting my balls in the way I eat? You spend the whole week figuring out how to defraud foreign governments, whatever you do, and then you get out of there and you go out to the strange world outside your office called reality, and you don't know how to behave. Myös Anna Paquin esiintyy elokuvassa, ja hän näyttelee yllätys, tekovuosi tietäen nuorta tyttöä. Ja se on kyllä jännä, että miten hän tässä on niin luonteva tavallaan high school-opiskelija, kun tavallaan 2 vuotta aikaisemmin, kun hän oikeasti oli high school-ikäinen, niin hän ei tavallaan niissä X-Men-elokuvissa, tai siinä ekassa X-Men-elokuvassa niin kuin mennyt läpi niin kuin mitenkään tässä roolissaan, vaikka hän periaatteessa esitti niin kuin käytännössä itseään, mutta vaan mutanttivoimilla ja tällä lailla. Se on sitten ohjaamisesta kiinni, että häntä on osattu niin kuin ohjata paremmin ja tällä lailla. Tässä hänkin oli oikein niin kuin silleen hyvä. Toki ne on hyvin erilaisia luonteeltaan tämä hänen hahmonsa tässä ja sitten Rogue niissä X-Meneissä, mutta että niin kuin kyllä tekee niin kuin, siis niin kuin oikeasti hyvän roolityön, ja minä en siis todellakaan hirveämmin tykkää Anna Paquinista, eli tämä on niin kuin kova kehu meikäläiseltä ja tällä lailla. Ja noin, ja yksi mikä tässä on jännää ja missä tämä ilmeisesti eroaa sitä kirjasta on se, että tämä on niin kuin tehty. Se kirja oli kirjoitettu ennen näitä syyskuun terroristi-iskuja, World Trade Centerin terroristi-iskuja, mutta tämä leffa on tehty niiden jälkeen. Ja sen sijaan, että oltaisiin tehty tyypilliset, eli lähdetty niinku pimittämään sitä 9/11 hommaa sieltä koko New Yorkista, niin päinvastoin tämä niinku Spike Lee niin tuo sen nimenomaan tähän niinku tapetille. Et sitä ei hirveästi puhuta, mutta se on niinku koko aika siellä nähtävillä. Itse asiassa tämä Barry Pepperin hahmo jopa asuu siinä niinku silleen näköyhteyden päässä siitä niinku valtavasta montusta, mikä sinne on jäänyt sinne World Trade Centerien tilalle, ja sitä juuri raivataan pois siitä, ja me nähdään, kun ne kaivinkoneet siellä sitä niinku raivaa sitä aluetta ja muuta kaikkea sellaista. Alkutekstijaksokin on sellainen niinku joku World Trade Center valomuistomerkki, mikä ilmeisesti oikeasti oli New Yorkissa tuohon aikaan. Miksi näin? No ilmeisesti ihan sen takia, että koska tavallaan kun tämä kertoo sellaisesta niinku muutoksista, mille ei niinku enää mahda mitään, niin sellaista tavallaan katumuksesta ja sellaista, niinku, sellaista hyhmäisestä tavallaan ikään kuin luovuttamisesta kohtalonsa edessä jossain määrin. Kuulostaa tosi riemukkaalta elokuvalta, eikö vaan? Mutta siis niinku, ja näin, niin tavallaan ikään kuin se sama asia niinku vaivaisi sitä koko kaupunkia, eikä pelkästään meidän päähenkilöämme. Et se silleen niinku temaattisesti sitoo näitä hänen, niinku silleen, että no näin, nyt meni käymään, minkäs teet. Niinku tavallaan se sama fiilis niinku on siinä koko kaupungissa, mistä tavallaan leffa tämän päähenkilönsä kautta ikään kuin kertoo. Ja se oli jotenkin niinku tosi hienosti ja pelkillä visuaaleilla niinku täysin niinku mustamatta näitä asioita silleen
niinku silleen muuta kuin täysin luontevissa niinku sivulauseissa siinä niinku hahmojen dialogissa, mutta siis niinku ei silleen niinku näitä ei ikinä nosteta silleen niinku silleen pintaan, että me nyt tämmöstä tekemään, miltä se tuntuu mennä linnaan nyt sitten, niinku siis siinä se ei ole ikinä niinku tollaista tyhmää, vaan niinku just tässäkin ne visuaalit nimenomaan tuo sitä, ja tämäkin on niinku, vaikka tässä ei tapahdu hirveästi mitään, just silti tavallaan se, että miten näillä visuaaleilla siitä huolimatta niinku kerrotaan asioita, ja niinku viedään sitä tarinaa eteenpäin, että laaditaan semmoista aivan järkyttävän hienoa tunnelmaa, ja siinä on myös nostettava esiin tämän elokuvan soundtrack tai score, musiikkiraita, koska herran jumala, minä kaipaan tällaisia skoreja, niin kuin tässäkin. En nyt muista, kuka sen oli tehnyt sen musiikkiraidan. Ehkä laitan siitä taas tiedon vaikka tuonne. Mutta siis, niin kuin, että oli kaunista kuultavaa. Ja just se, niin kuin tavallaan se alkutunnariteemakin, se on sellainen, että se jäi niin kuin moneksi päiväksi päähän soimaan. No nyt, ironisesti, en sitä enää muista, koska siitä on jo taas sen verran aikaa, kun olen tämän kattonut. Mutta siis niin kuin todella sellainen niin kuin just sopiva sellainen kaunis, mutta haikea, sellainen niin kuin hieno teema. Ja nimenomaan just tätä teemojan käyttöä me niin kaipaan. Niin kuin, siis niin kuin, tämäkin, niin kuin, kuinka paljon latteampi tämä olisi ollut, jos siellä olisi taas ollut se perus Hans Zimmer pörinä, se sellainen Now, that's a key word, melody, you know, musicians are afraid of melody, prestigious musicians, in the same way that painters are afraid of being figurative, because they think they are becoming illustrators, and they love things like abstract expressionism, which I don't connect with. And in music is the same thing. You have a musician that has any caliber, and you have to cattle prod that guy into creating a melody. Siis niinku tollaset pitää saada vaan niinku takaisin, koska niinku kyllähän muuten toimii niinku just vielä tällaisessakin leffossa niinku oikeesti niinku tässä oli niin vahva tunnelma tässä elokuvassa ja just se dialogi on aivan niinku partaveitsen terävää. Meillä on myöskin Brian Cox, joka on kanssa hieno näyttelijä, ja hän näyttelee Edward Nortonin isää. Ja sekin oli niinku omalla tavallaan todella hieno hahmo, vaikka on kohtuullisen pieni rooli ja muuta kaikkea tällaista. Siis vaan niinku todella hieno elokuva, niinku ehdottomat suositukset. Kuten sanoin, ikinä ollut kuullutkaan koko teoksesta. Ihan sattumanvaraisesti tuli temmattua Divarista mukaan joskus. Varmasti jo niinku vuosia sitten, koska eiköhän tämäkin ole tuolla kaapissa taas vuosikaudet pölyyntynyt. Eli kyllä niin kuin kannattaa tarttua juttuihin. Niin kuin kannattaa, vaikka varmasti tulee niinku kakkoja leffoja vastaan, mutta ei, niin kuin, ei kannata niin kuin tuijottaa jotain niin kuin parhaat elokuvat tänä ja tänä vuonna nönnönnö listoja, vaan kannattaa niin kuin antaa oikeasti asioille mahdollisuuksia, koska sitä ei ikinä tiedä niin kuin kuinka erikoisiin juttuihin sitä saattaakaan joskus törmätä. No, mahdollisuuksien antamisesta puheen ollen, tälle en edes ollut antamassa mitään mahdollisuutta, mutta tää on just se leffa, jonka näin perunan jälkeen samana iltana siellä Kouvolassa. En muista, tuliko samalta kanavalta vai joltakin toiselta kanavalta, mutta peruna kun loppui, niin sitten alkoi Rough Night. Kattokaa nyt sitä, kattokaa tätä kantaa. Eikö niinku näytä niinku maailman historian paskimmalta komedia viritelmältä. Ja vielä kun tietää, että on just näitä niin kuin viime vuosikymmenen komedioita, milloin komediat oli kaikkein ehkä paskimmillaan ikinä, ja on siis tietyssä määrin kokonaisuutena ehkä edelleenkin. Mutta tää on niin kuin nykykomedia, mitä en vihannut. Ja se on niin kuin Herran Jumala, mitä täällä tapahtuu. Koska tää on siinä mielessä sukua sille toissakertaiselle luokkakokous 3 sinkkuristeilylle, että ihan pelkästään jo sillä, että vaikka tämä nyt ei mikään niin maailmanhistorian ihmeellisin juttu olekaan, eikä todellakaan keksi yhtäkään pyörää uudestaan, eikä todellakaan tee mitään nyt silleen niin päräyttävän ihmeellisen erikoista, niin jo sillä, että siinä on vähäsen yritystä, siinä on hahmoja, jotka oikeasti toimii, siinä on ihan oikeasti kirjoitettuja vitsejä, missä on joku järki, ja siinä on juoni, mistä voi välittää, niin jo pelkästään sillä se niin nousee aika korkealle kaiken maailman näiden juuri tämän aikakauden töttörörröiden niin kuin yläpuolelle. Meillä on, kuten kuvasta näkyy, meillä on 5 naista pääosassa. Ja tämä nyt voi ehkä just jo siinä vaiheessa niin kuin voi ehkä tyrmätä monelta ihmiseltä halunsa katsoa, mikä on vähän ikävää. Ihan jo vaikka sen takia, että Ghostbusters 2016 nyt mahtaa olla aika monella meistä niin kuin muistikuvissa niin kuin silleen ikävänä esimerkkinä siitä, mihin se voi sitten johtaa. Ja tällä lailla. Itse asiassa yksi näistä näyttelijöistä hän on sama, joka on
Ghostbustersissakin mukana ollut. En tosin kyllä yhtään muista, ketä hän siinä esitti, koska ne kaikki hahmot on niin yhdentekeviä siinä elokuvassa, mutta joku heistä hän nyt sitten kuitenkin ilmeisesti siellä oli. Mutta meillä on siis 5 naista, ja he ovat tunteneet toisensa niin kuin kollegemaailmassa aikoinaan nuorina tyttösinä. Ja nyt sitten vuosia on kulunut, ja sitten yksi heistä on menossa naimisiin, ja se on tämä Scarlett Johanssonin esittämä nainen tässä keskellä. Ja hän on tällainen, hänet on muotoiltu hyvin tällaiseksi Hillary Clintonin tapaiseksi niin kuin poliittiseksi uraohjukseksi. Siis ei ole siis naimisissa Bill Clintonin kanssa, mutta siis noin niin kuin muuten tällainen niin kuin poliittinen niin kuin tärkeä taho. Ja se on oikeastaan ihan hauskaa, että tämän tyylinen hahmo joutuu niin kuin tällaiseen sekoiluun osallistumaan, koska just tietää, minkälaisen vaikutuksen se voisi tollaiselle uralle tehdä ja sillä lailla. Ja heillä on sitten tarkoitus tällainen kaikkien aikojen polttaribileet, tyttöjen polttaribileet järjestää sitten Miamiin, jossa heillä on viikonloppu niin kuin kämppä varattuna ja muuta kaikkea tällaista. Mutta sitten sattuukin käymään näin, että heillä strippari kuolee niin kuin tällaisessa onnettomuudessa, ja sitten he uskottelevat käytännössä itselleen, että tämän ruumis on parempi kätkeä kuin soittaa tästä poliisille tai mitään muuta. Ja tuo nyt ehkä kuulostaa just silleen vähän herkullisemmaltakin kuin mitä tämä lopulta sitten on. Itse kun en tuota premissiäkään yhtään edes tiennyt, niin sekin tuli niinku täytenä yllätyksenä, joten ehkä senkin takia tähän pystyi suhtautumaan sitten niinkin silleen tavallaan suopeasti, koska tuohan niinku kuulostaa just sellaiselta kunnon niinku mustan huumorin niinku sellaiselta niinku sille, että ai että nyt niinku revitellään tavallaan sillä, että kuinka makaberia tässä ollaan. No ei, tää ei ole sellainen elokuva. Sekin on lähinnä vaan yksi sellainen tavallaan, siis se voisi olla melkein mikä tahansa muukin kuin ruumis, se ongelma mikä näillä on. Mutta niillä on ongelma, ja tässäkin tavallaan kysymyksessä on juuri se, että ne on vähän niinku erkaantuneet kaikki toisistaan, ja sitten se, että miten he kokee pettymystä siitä, että heidän tavallaan elämänsä ovatkin lähteneet eri suuntiin, niin se on tavallaan enemmän se kantava pilari sitten tässä elokuvassa. Ei niinkään se, että nyt ollaan niin kuin tavallaan jotenkin kauhean niin kuin julman humoristisia tai muuta tällaista. Mutta toisaalta siellä oli sitten kyllä myös vähän tällaisia tiettyjä päräyttäviäkin juttuja, mutta ne oli ehkä enemmän silleen niin kuin pikkumausteena siellä sun täällä ja tällä lailla ja sillä lailla. Yksi näistä on just tämmönen, niin kuin tämmönen kunnon järjestäjätaho, ja tämmönen kunnon niinku suunnan ja päänään joka paikassa oleva tyyppi. Sitten nämä kaksi on aikoinaan olleet niinku rakastavaisia kollegemaailmassa. Ja näistä tästä parivaljokosta oikeasti tykkäsin ehkä kaikista eniten. He oli ehkä mun lempparihahmojani tässä. Juurikin sen takia, kun he juuri edustaa sitä tavallaan niinku kahtia jakautuneisuutta siitä, että mihin voit lähteä niinku opiskeluelämäsi jälkeen. Että tää itse asiassa tää nainenhan on se, onko hän nyt Joe Kravitz, eli tämä, joka oli kissanainen siinä The Batmanissa. Mutta tässä näyttelee hyvinkin vastakkaisen tyylistä hahmoa, eli hänestä on tullut tällainen rikas ja vähän niin kuin tällainen snobistinenkin nainen. Vaikka silloin kollegessa hän ja hänen tyttöystävänsä olivat juurikin tällaisia niin kuin kovia aktivisteja ja juuri niin kuin pullikoivat kaikkea tällaista, niin kuin tällaisia niin kuin ottivat kantaa joka asiaan ja marssivat ties minkä aatteen puolesta aina milloin missäkin. Ja sitten tämä toinen heistä ei ole niin kuin kasvanut tästä niin kuin mihinkään suuntaan, vaan hän on edelleen niin kuin tällainen idealistinen hahmo ja tällä lailla. Ja juuri sen takia, koska Joe Kravitz ei ole enää idealistinen hahmo, niin siitä tulee tavallaan sitten heidän välinen niin kuin tällainen skisma. Ja sitten taas tämä Ghostbusters 2002 pökälä nainen oli sitten taas tämmöinen australialainen henkilö, joka on vieras näille kaikille muille, että ainoastaan tämä Morsian tuntee hänet, Scarlett Johansson tuntee hänet, koska hän lähti sinne Australiaan vaihto-opiskelemaan vuodeksi ja he ovat sitten tutustuneet siellä. Ja hän on vaan, no hän on ehkä vähän tämmönen sekoilija sitten taas enemmänkin. Ja sillä lailla häneltä löytyy kaikki crazyimmät ideat ja muut kaikki tällaiset. Mutta mikä tässä on hienoa, ja hän itse asiassa sitä aika hyvin havainnollistaa, koska kun tästä löytyy, lukeeko se täällä, joo, siellä on tällainen esimerkiksi kuin Improv-orama niminen kohta muun muassa. Ja gag reelkin löytyy, eli tällaisia niin kuin hassuttelukohtia sieltä, ja pois ei elokuvaan päätyneitä hassutuksia ja muuta. Niin hän on selkeästi improillut aivan yhtä paljon kuin mitä hän on improillut Ghostbusters-elokuvankin kuvauksissa. Mutta, ja tässä on se mutta, siellä on ollut ohjaaja, jolla on tilkka järkeä. Eli hän on toiminut jonkinlaisena suodattimena siinä, että mitä sinne elokuvaan päätyy.
Et sinne ei ole vaan laitettu kolmea ensimmäistä improa niin kuin putkeen ilman, että ne liittyy mihinkään tai vie juonta millään lailla eteenpäin, vaan päinvastoin. Jokainen improsteltu hassuttelukin pitää jollain lailla kertoa jotakin joko hänen hahmostaan tai sitten tilanteesta tai viedä sitä juonta jollakin lailla eteenpäin. Eli se on tehty ihan kuin oikea elokuva jossakin määrin. Siinä on joku tolkku. Vaikka siellä selkeästi on improiltu paljon, niin se ei ikinä mene siihen turhan länkyttämiseen 10 minuutin kohtauksiin, missä ei tapahdu yhtään mitään, vaan niin kuin sössötetään jotain turhan päivästä. Tiedän, että olette ehkä niin kuin kyllästyneet kuulemaan tätä, kun minä niin kuin harppaan tätä niin kuin jatkuvasti tätä samaa pointtia, mutta kun niitä leffoja on niin paljon, niitä on niin paljon, missä niin kuin se sössötys ei vaan lakkaa, ja se ei ole hauskaa, ja se ei vie mitään eteenpäin, ja se on aivan täysin turhaa. Niitä on niin paljon niitä leffoja, ja jo sillä, että elokuva kieltäytyy olemasta sitä, se voittaa niin monia pisteitä minulta, että sitä on niin kuin vaikea edes niin kuin kuvailla millään järjellisellä tavalla. Ja sitten yksi juttu, mistä tykkäsin myös, että yhtenä sivuhahmona meillä on myös Demi Moore. Toki ei nyt ehkä niinku silleen maailman älyttömin rooli taas sekään, mutta oli kiva nähdä Demi Moorea jossain jo ennen kuin näin hänet The Substance-elokuvassa, mikä oli oikein kiva. Siis niinku, kun puhutaan yleensä siitä, että miten, niinku, miten vaikkapa juuri se Ghostbusters yritti niinku, kääntää tällaisia niinku, sukupuolistereotypioita ja kaikkea muuta, ja kissan paskat sillä ei ole mitään väliä, kun se on kaikki niin sellaista rautalangasta vääntöidioottikakkaa. Mutta se, että miten vaikka tässä oli paljon hienovaraisemmin ja hauskemmin tehty jotain vastaavaa, niin toimii niinku heti paljon paremmin. Et esimerkiksi just se, että nämä tytöt, kun ne, ennen kuin ne on sitä ruumista edes on syntynyt siellä Miamissa, niin ne sekoilee siellä Miamin yöelämässä ja ne vetää kokkelia ja kaikkea muuta älytöntä tapahtuu ja niin kuin silleen kauhean sekoilu päälle. Ja sitten Scarlett Johansson soittaa kotia ja siellä tämä hänen poikaystävänsä sitten vastaa, hänellä on omat polttaribileet menossa ja sitten se on silleen, että joo, kyllä täälläkin meininki on juuri lähtemässä kohta aika vahvasti käsistä ja muuta. Are we ready to get crazy? Yeah. Sure. Yeah. This Lambrusco is served chilled. Oikea vitsi, missä oli oikea pointti. Siis niin kun se toimi. Perkele. Siinä oli joku järki. Niin kun, siis näin. Siis en minä vaadi mahdottomia elokuvilta niin kun ihan oikeesti. En minä niin kun, siis se, että niin kun vähän yritätte ja teillä on niin kun vähän niin kun ideaa ja järkeä ja yritystä siinä, niin se vie niin kun yllättävän pitkälle meikäläisen kanssa. Ja no, senpä takia minulla kai nämä hyllyt aika lailla näitä elokuvia notkuvatkin. Mutta joo, ei tästä nyt sen enempää. Ei se nyt ehkä lisälässytystä enää hirveästi ansaitse. Mutta ihan silleen positiiviseksi jäi minun kirjoissani. No niin, sitten taas pitkästä aikaa Visa Mäkisen touhua, ja onko peräti ensimmäinen kerta, kun oikein kaksi kotimaista elokuvaa samassa videossa, en tiedä. Tosin tämän toiseksi ohjaajaksi on IMDb:ssä kirjoitettu tämän elokuvan kuvaaja, en tiedä minkä takia, mutta minäkin sitä sitten päädyin toistamaan tuolla. Tämähän oli niin kuin tällaisista taas pikkukivoista sympaattisuuksista puhuen, niin sitähän tämäkin hyvin vahvasti on, että ei todellakaan mitään ammattimaista elokuvan tekemistä mihinkään suuntaan, mutta on pahan nyt sellainen kivan nimenomaan lauantaisa ja nimenomaan kesäinen fiilis. Ja sehän se tässä olikin, että voi Jeesus, kun tuli kesää ikävää, että niin kauan kuin tuo viime kesäkin ihanasti kesti ja oli lämmintä ja mukavaa, niin eikös heti sen loputtua, heti kun iski ne ensimmäiset kunnon kylmät kelit ja päivät, niin enkös minä silloin iskenyt sitten tämän soittimeen ja eikö siitä tullut heti taas hirveä ikävä hinku sinne kesään, koska niin kuin kauhean tämmönen niin kuin Suomen suven ylistyslauluhan tämäkin taas kerran on. Tämä nyt ei todellakaan taas mikään juonielokuva ole mihinkään maailman suuntaan, pikemminkin tällainen road trip, niin kuin tuollakin lukee, ja tällaista pumpulinpeemeää höpsöttelyä oikeastaan suurimmaksi osakseen, kuten Mäkiseltä nyt voi ehkä vähän odottaakin ja sillä lailla. Tässä on pääosassa kaksi naista, jotka tuntee toisensa. He ovat jäämässä viikon leskiksi, koska heidän sulhonsa ovat lähdössä kala- eli ryyppyreissulle. On pullo piilotteet, mikä näe. Niinpä he päättävät sitten itsekin lähteä toisen heistä mökille vähän rentoutumaan, mutta silläpä matkalla sitten ehtii tapahtua yhtä sun toista kahjoa ja muuta kaikkea tällaista.
Ja noin. Ja tietenkin sitten välillä myös nähdään niitä poikaystäviä, että mitä ne siellä töhöilevät ja niilläkään se homma ei mene ihan niin kuin täysin putkeen kaikin puolin ja tällä lailla. Eli siinä lähinnä törttöillään kohtauksesta toiseen, siis toisin sanoen. Tässä on vähän myös sellaista, niin kuin, ei nyt ihan voi sanoa, että seksploitaatio, mutta vähän sellaista niin kuin, pientä eroottista kihelmöintiä myöskin havaittavissa. Siellä yksi esimerkiksi, meille esitellään tässä oleva tällainen niin kuin automekaanikko huoltajalla, ja se koko kohtaus oli sellaista niin kuin Milo Manara-albumista tuttua niin kuin virittelyä, ettei toista. Mutta sitten se päätyykin vaan tällaiseen hassun töhöilysketsiin, eli no olihan sinä reikä. Helvetin iso. Tapahtuu vähän mitä sun sattuu, ja ei se nyt ole niin justinsa elokuva. Ja siinä oli ihan lunkia hyvä meininki. Tosin sitä kyllä pudotti kovasti tämän elokuvan musiikki. Maailma, taas kerran nostan sen esiin, koska esimerkiksi yhdessä vaiheessa nämä meidän tyttösemme päätyvät disco-iltaan. Ja jos minulle sanotaan, että jossakin ravintelissa on disco-ilta, niin se tuo mieleen jotakin vähän muuta kuin, niin kuin haitarimusiikkia tai sitten jonkinlaisen jazz-version When the Science Go Marching In -kappaleesta. Ja niin kuin tää on just tollaista, niin kuin sille selkeästi vaan sitä, mitä nyt on sattunut mahdollisimman halvalla pystyä löytymään ja sillä lailla. Ja oliko tämä Erkki, onko tämä nyt tämä Erkki Liikanen, ja oliko hän jonkin sortin musiseeraaja itsekin ehkä tai jotain, niin tuota, hänkin siinä sitten, hän esittää tällaisen niin kuin balladin kitaralla yhtäkkiä, niin kuin silleen, ja se ei liity niin kuin yhtään mihinkään, yhtään millään lailla. Niin monet mietteet elon painaa, öistä yksin kulkijaa, onko rakkauskin lainaa, niin aamun tullen katoaa. Itse asiassa se oli varmaan se elokuvan siedettävin musiikki. Ei oli siellä, alussa oli jonkin sortin rock'n'rolli-biisi, oliko alkutekstissä vai missä kohtaa. No mut kuitenkin, se vähän niinku toi, siitä ehkä tavallaan tää elokuvan halpuus tietyllä tavalla paljastuu. Visamäkistähän on yleensä pidetty vähän niinku silleen, ei ihan niin pelkästään komedioiden spede pasasena. Tietyllä tavalla tästäkin sen huomaa, että hyvin sellaista vähän suurpiirteistä tää elokuvan tekeminen, mutta se fiilinki oli kuitenkin silleen sopivan lunki. Tämä oli jotenkin mukava kuva siitä oman aikansa Suomesta. Ja siinä oli mukava semmoinen kiva, pirteä yleisfiilis, mitä katsoi ihan silleen mielellään. Ja tosiaan sitä kesää kaihostellen kovasti. No niin, nyt sitten aikaloikka tänne lokakuun puoliväliin. Kaikki nuo aiemmat oli siis katsottu ennen lokakuun, eli kauhukuun alkamista. Mutta nyt siirrytään kauhun pariin, ja no kyllä, hyvin kyseenalainen on kyllä tämä siirto tällä kertaa, mutta hear me out. Niin siis joo, eli House on Haunted Hill. Ja tota, miksi olen tällaisen elokuvan tullut ostaneeksi? Niin kuin jumalauta, katsokaa nyt sitä. Niin kuin Herran Jumala, miksi? En tiedä. En pysty perustelemaan oikein mitenkään. No, juurihan tuossa puhuin, että kannattaa antaa mahdollisuuksia, eli ehkä sen takia, ja yleisen kauhugenren kuitenkin fanina on tämäkin sitten halunnut nähdä. Minkälaista niin kuin hyvyyttä saati tähän ohjelmaan päätymistä, en siltä varmasti niin kuin todellakaan ole odottanut missään vaiheessa, ja siksipä olenkin vähän taas pöyristynyt itsekin, että taas kerran en tätäkään vihannut. Minähän yleensä vihaan juuri näitä tällaisia, siis niin kuin Screamin jälkeisiä teineille tehtyjä idioottikauhuelokuvia. No tää ei ole slasheri, niin kuin teini-slasheri kylläkään, mutta tää on tällainen teini-kummitustalo-elokuva. Ja siinä mielessä hyvin samaa sarjaa kuin se The Haunting, mikä kanssa tuli näihin samoihin aikoihin. Molemmat näistä on vieläpä remakejä jostain 50-60-lukujen kauhuleffoista, tämä jostain William Castle-elokuvasta ilmeisestikin, en ole sitä alkuperäistä nähnyt. Se The Haunting, etenkin sen olin nähnyt jo joskus aikoina, nekin muistaakseni ihan televisiosta, joskus varmaan 2000-luvun alkupuolella taikka joskus, ja sehän on yksi universumin historian tylsimpiä elokuvia, mitä on ikinä tehty. Täysin ponneton, täysin onneton, täysin mitään sanomaton, hirviömäinen pyllyvesuri, ja ihan samaa jossain määrin odotin siis kyllä tältäkin. Mutta se ei sitten olekaan ihan koko totuus. Periaatteessa
joo, periaatteessa joo, ei todellakaan niin kuin taas kerran hyvä elokuva tämäkään mistään kohtaa, mutta tässä oli kyllä jotain kiehtovaa ja mikä tärkeintä viihdyttävää kuitenkin sit myöskin, mikä oli kyllä niin kuin iski minun täytenä yllätyksenä, todellakaan en sitä odottanut. Todellakaan en myöskään ymmärrä, mistä helvetistä tämä on K-18 leimansa saanut, koska eihän tällä niinku... Tässä nyt on niinku mitään niinku oikeasti hurjaa mihinkään suuntaan. Todellakaan millään lailla. Mutta siis ideana on nyt siis se, että meillä on tuota tällainen pariskunta, rikas pariskunta, joita molempia esittää ne elokuvan oikeasti hyvät näyttelijät. Eli Jeffrey Rush on tämä äijä. Ja hän on tällainen niin kuin kauhukeppostelujuttujen, niin kuin huvipuistolaitteiden ynnä muiden tällaisten kehittelijä. Ja hän ilmeisesti on korvanut Vincent Pricein tässä elokuvassa, eli alkuperäisessä elokuvassa oli ollut Vincent Price, ja hän onkin hyvin silleen Vincent Price-maisessa kuosissa tässä elokuvassa ja niin poispäin. Ja sitten meillä on Famke Janssen hänen vaimonaan. Ja hän on tällainen oikein, niin kuin, hän oli taas niin kuin superihana hahmo, just sellainen, mistä minä tykkään. Sellainen kunnon kyyninen, ilkeä, ikävä, juonitteleva nainen. Eli ai että, kyllä. Ja Famke, jos kukaan juuri niin kuin sopii juuri tuollaisiin rooleihin niin kuin oikein mainiosti. Eli siinä oli niin kuin, kyllä näistä kahdesta. Jo nämä kaksi hahmoa niin kuin pelastaa niin paljon tätä elokuvaa. Aina kun jompikumpi heistä saati sitten molemmat heistä on ruudulla, niin se on aina ihan niin kuin kultaa. You know, if you really love me. Find a way to drop dead in the next 3 seconds. Finding ways for me to die is really your deal, isn't it, Evelyn? Let's not forget the OJ knife with the not quite retractable blade. Your Jim Jones Kool-Aid that was exactly that. Accidents. All accidents until proven otherwise. I'd be so happy if that were really true, Evelyn. I'm positively goddamn delirious if you weren't fucking every living thing in our area code. Which part of that fantasy turns you on the most? Me with other men? Or just the other men? Ja mitä he nyt sitten ovat keksineet, tai lähinnä tämä Jeffrey Rush on keksinyt, niin he ovat kutsuneet tällaisen läjän ihmisiä, mikä erinäisten todella tarpeellisten ja ei juuri ollenkaan helvetin typerien juonenkäänteiden takia onkin ihan eri ryhmä ihmisiä kuin mikä sen piti olla, niin tällaiseen suljettuun, hyljättyyn mielisairaalaan viettämään yön, ja jos he viettävät siellä yön, niin kukin heistä saa, oliko se $1,000,000 tai jotakin muuta tällaista. Joo. Ja totta kai se mielisairaala on sellainen niin kuin, todella niin kuin, hienovarainen ja ei juuri ollenkaan överisuunniteltu typeryyslandia. Siinä sitten on meidän päähenkilömme. Itse asiassa ovat siis juuri nämä tyypit, jotka ovat siellä ansassa tämän pariskunnan kanssa. Ja heistä itse asiassa mielenkiintoisin ja mielekkäin oli, tämän en muista sen näyttelijättären nimeä, mutta hän, joka näytteli Sonya Bladea Mortal Kombatissa. Hän on tällainen julkimoksi haluava henkilö, joten hän raahaa niin kuin kameraa mukana. Ja hänkin on vähän sellainen kyyninen taho ja minä vaan selkeästi tykkään tällaisista hahmoista. Hän oli paras heistä, joten totta kai hänet sitten tapetaan heti ensimmäisenä pois alta. Varsinaiset päähenkilöt on sitten ne elokuvan tylsimmät hahmot, Tyle Dix, joka nyt on ollut monessa mukana. Ja sitten... En taas, oliko hän Alison Krieg, hän on nimeltään, siis tämä nainen, joka on tuossa, ei kun tämä on se Mortal Kombat muu, ja tämä on Alison Krieg. Alison Krieg, joka on siis Final Destination 1. ja 2. ja vaikka se 1. nyt ei ehkä sen sarjan parhaita elokuvia ole, niin ainakin muistaakseni siinä 2. hänellä oli ihan oikeasti jopa jotain jonkinnäköistä luonnetta. No tässä ei puhettakaan mistään sellaisesta, vaan täysin niin kuin nollanaama taas kerran hänkin. Se on kyllä jännä se pakottava tarve aina säästää se varsinainen päähenkilöys aina niille kaikkein tylsimmille tahoille. Myöskin Chris Kattan, eli tämä, siis minulla ei ole minkäänlaista oikein niin kuin tietämystä Chris Kattanista. Tiedän tuon nimen ja tiedän, että hän oli jonkin sortin koomikko. Mutta en todellakaan tätä katsoessani tajunnut, että tämä on jonkin sortin koomikko olevinaan. Nämä kaikki hahmot on sellaisia, että niillä on niin kuin tasan yksi luonteenpiirre kullakin. Ja jokainen repliikki, mitä niille on kirjoitettu, ja niitähän on muuten sitten kanssa kirjoitettu, niin jokainen niistä ainoastaan vie sitä sen yhtä ainutta luonnepiirrettä niin kuin takoo kuin vasaralla naulaa, niin kuin silleen, että tajua nyt, että tämä on tällainen hahmo, ymmärrätkö varmasti, ja näin poispäin. Ja hänen pointtinsa on olla helvetin ärsyttävä, siis ei hauska, vaan ärsyttävä. Siis hän ei edes niin kuin laua mitään ärsyttäviä vitsejä tai mitään sellaista, tai improille ärsyttäviä asioita. Hän on ärsyttävä, hän jankkaa asioita ja on tyhmä ja höperö.
ja näin. Eli niin kuin ilmeisesti meidän olisi tarkoitus, hänen, niin kuin häntä kutsutaan, tälläkin elokuvalla oli nimittäin kommenttiraitansa, niin siinä häntä kutsutaan koomiseksi kevennykseksi. Ja silleen, että ilmeisesti hänen on tarkoitus olla koominen kevennys vain siksi, että me katsojina ymmärrämme, että hän on Chris Kattan. Ei siksi, että hän varsinaisesti tekisi mitään koomista tai hauskaa tai sanoisi mitään hassua tai mitään muutakaan sellaista. Eli vähän niin kuin Jope Ruonan suun Matti-elokuvassa, että he ovat nyt tosiaan sitten siellä talossa vankina. Ja siinäkin olisi taas kerran ollut niin kuin mahdollisuus ihan oikeaan niin kuin järjen käyttöön, mutta se nyt on niin kuin Froskiksessa jo heti ensisekunnista lähtien sellainen ajatus. Nimittäin kun siinä vähän niin kuin aluksi annetaan ymmärtää, että ehkä niin kuin mitään kummituksia ei olisikaan, vaan nämä meidän hahmot kääntyy ikään kuin sellaisella ihanalla niin kuin George A. Romero tavalla niin kuin toisiaan vastaan. Sillä lailla, niin kuin, että ehkä nämä hahmot itse on niin kuin kaikki ne juonineen ja ongelmineen ja pelkuruuksineen ja tällaisineen niin kuin se, mikä niin kuin aiheuttaa tuhon toisilleen. Se on niin kuin se ongelma tässä elokuvassa. Ehkä mitään yliluonnollista ei tarvitse edes ollakaan. No ei tietenkään. Eihän me nyt voida julkaista elokuvaa House on Haunted Hill niin kuin ilman, että siellä niitä oikeita kummituksia sitten tulee. Ja no niitähän sitten tulee. Ja tosiaan tällä niin kuin, mielisairaalalla on aika synkkä historia. Me nähdään aluksi tällainen takauma, missä on itse asiassa Jeffrey Combs. Hänkin esiintyy tässä elokuvassa. Elokuva on ehkä karismaattisin tyyppi. Onko hänellä yhtäkään repliikkiä elokuvassa? Ei. Hän vaan ainoastaan mulkoilee siellä aluksi vähän asioita. No, voi veljet. Ja itse asiassa hänet oli tyylitelty sen näköiseksi. Hän näytti siis ihan samalta kuin ne Chernobylin teknikot näyttää siinä Chernobyl TV-sarjassa. Et minä olin melkein enemmän huolissani ydinonnettomuudesta kuin siitä, että niinku mitään kummituksia tulee tai jotain muuta vastaavaa. Mutta kuitenkin, no okei, eli meillä on siis kummituksiakin, joten taas kerran, jos se järjen valo olisi vähän niinku voittanut sieltä jostain, pilkahdellut jostain verhojen välistä, niin se olisi voinut olla vähän sellainen niinku Guillermo del Toron juttu, niinku juuri uusin itse asiassa myöskin lokakuun aikana tuon El Espinanza del Diablon, mikä hän on siis hänen kummituselokuvansa, ja siinähän on juuri vähän niinku ikään kuin se pointti, että siellä on kummituksia joo, mutta ne ei ole se ongelma, vaan ne ihmiset on, niinku ihminen on ihmiselle peto tyyppisesti, se ihminen on se oikea ongelma ja näin. Ja siihenkin suuntaan oltaisiin voitu mennä, mikä olisi voinut olla ihan mielenkiintoista. No ei tietenkään, vaan lopussa vaan muistetaan, ai niin, tässä piti olla niitä kummituksia ja silloin niitä lärväytellään sitten sisälle. Ja se on kyllä niin kuin oikeasti, siis niin kuin kun justiinsa siinä Toby Hooper, mielenkiintoisia elokuvan tekijöitä jaksossa, niin juuri puhelin siitä, että miten niin kuin just se, että miten 80-luvulla suunniteltiin kummituksia, niin miten se oli niin kuin tosi hienoa, että nykyään kun on niin kuin kaikki nämä CGI-vehkeet ja muut, niin ei niitä nyt tarvitse sillä lailla suunnitella eikä miettiä. Ja tämä on kyllä niin kuin edes vaikka en silloin ollut todellakaan tätä nähnyt, niin tämä on kyllä niin kuin malli esimerkki just siitä, että mitä se täysin niin kuin suunnittelemattomuus voi sitten niin kuin pahimmillaan tarkoittaakaan, niin kuin Herran Jumala. Siis niin kuin, siis se kummitus siinä lopussa, siis meidän elokuvamme pääpahis, niin se näyttää tältä. Niin kuin kattokaa sitä. Niin kuin oikeesti. Siis niin kuin se minun viime kertaisen Halloween-jakson, niin kuin se Halloween-kummituskin melkein näyttää paremmalta. Siis niin kuin oikeesti, siis niin kuin se ei ole kaukana, että niin kuin minäkin osaisi niin kuin jossain 5 minuutissa jollain afterilla niin kuin väsätä tollasen. Niin kuin siis niin kuin, mitä, niin kuin tuo on kelvannut ison budjetin virstanpylväs kauhuelokuvan niin kuin loppuhirviöksi. Niinku Herran Jumala, niinku mitä? Sitä sitten joudutaan juoksemaan karkuun ja se on just niin ankeeta ja tyhmää kuin mitä voi kuvitellakin ja kaikkea muuta sellaista. Sehän on myöskin hauska, että tässähän oli Greg Nicoteron yhtiö tekemässä efektejä tässä elokuvassa. Mutta koska tässä ei ole gorea K-18-leimasta huolimatta ja loppukummitus on tuo, niin mitä se Greg Nicotero on sinne mukaan pystynyt tekemään? No jotakin ruumiita, löydettäviä ruumiin osia ja sitten siellä on jotain muumioituneita niin kuin silleen, juttuja siellä niin kuin seinillä ja muuta kaikkea tällaista. Eli siis teillä on ollut niin kuin Jeffrey Combs, teillä on ollut Greg Nicotero ja te hukkaatte molemmat näistä asioista niin kuin aivan täysin. No sit myöskin taas kerran minun pakonomainen obsessoitunut Buffy the Vampire Slayer -fanini nousee taas myöskin huutamaan joukkoon, koska alussa kun demonstroidaan sen Jeffrey Rushin hienoa huvipuisto-vempelettä, niin
sitä on sitten jonkinlainen reporteri siinä niin kuin seuraamassa. Ja tietenkin taas se järjen peikko olisi voinut sieltä kurkistaa metsän puun rungon takaa ja niin kuin kuiskata, että olisiko se voinut olla vaikka tämä reporterihahmo, kun meille sinne taloonkin tulee reporterihahmo. No ei tietenkään, eihän se nyt käy järkeen, se pitää olla joku ihan eri reporterihahmo ja muuta. Mitä sä nyt turhaa niin kuin järjellisesti miettiä näitäkään juttuja. Ja hänen sitten kameramiehenään on tämä James Marsters, eli siis Buffin Spike. Hauskana yksityiskohtana hänellä onkin nämä Spikein blondatut hiukset päässä, eli selkeästi, joita hän siis oikeassa maailmassa vihasi todella vahvasti. Mutta siis niin kuin selkeästi huomaamme, että tätä on siis kuvattu samaan aikaan, kun Buffiakin on kuvattu ja tällä lailla. Ja sekin on taas niin kuin hieno malliesimerkki tämän elokuvan logiikan käytöstä, just se kauhuvuoristorata-kohtaus, koska siinä on niin kuin sellainen juttu, että voi ei, ne kiskot katkeaakin yhtäkkiä ja vaunu syöksyy tyhjyyteen ja kaikki kuolee, mutta sitten ne kiskot meneekin takaisin alas ja se olikin vaan huijaus, hämäys, että ihmiset pelästyisivät, että se olikin täynnä nukkeja se toinen vaunu siinä. Niin. No nyt taas vähän niinku se, niinku en halua niinku elokuvia silleen niinku ruotia pilalle niinku silleen minkään maalaisjärjen näkökulmasta, mutta taas kerran niinku silleen, että vähän se niinku pakostakin nousee mieleen, että okei, ne niinku ne hävittää kokonaisen vuoristoratavaunun joka kerta ihan vaan niin kuin pelästyttääkseen sen myöhemmin tulevan niin kuin vaunun asiakkaat. Ja myöskin ne on valmiita, ne niin kuin tunkee sen täyteen nukkeja, mitkä ei näytä kovin halvoilta nekään. Nekin taisivat olla taas Greg Nicotero-tuotantoa ja tällä lailla. Joten niin kuin, onko varmasti nyt kulukattavaa niin kuin tekemistä tämä, mihin se vaunu laskeutuu, kun se syöksyy alas sieltä, niin kuin sieltä korkean vuoristoradan huipulta? Miten se varmistetaan, että se ei niin kuin murskaa jotain muita huvipuistossa kävijöitä tai jotain muuta? Pystyykö niitä jotenkin kierrättämään sieltä? Niin kuin minkälainen viritys? Niin kuin tällaiset niin kuin kysymykset, ne pakostakin vähän niin kuin nousee mieleen. Että niin kuin, nyt on lähinnä niin kuin dissannut tätä elokuvaa tässä, että kertonut, ei ole järkeä, ei ole gorea, hukattuja elementtejä, paskoja hahmoja. Miksi minä nyt sitten tykkäsin tästä? No tässä oli kuitenkin jotakin niin kuin silleen omituisen kiehtovaa ja se just tulee ehkä noista epäonnistumisista. Siis huomaatte kuitenkin, että tämä on nyt tätä sönkötystä jo jatkunut muutaman minuutin tässä vaiheessa. Eli tästä kuitenkin riittää sanottavaa. Esimerkiksi juuri siitä Haunting-elokuvasta, siitä uudesti versiosta, mikä on näiltä samoilta vuosilta, niin siitä minulta ei olisi varmaan niin kuin mitään sanottavaa missään vaiheessa, koska se on vaan tylsä ja huono. Tässä niin kuin tapahtuu asioita koko aika. Toki ne on niin kuin järjettömiä ja tyhmiä asioita, mutta tapahtuu kuitenkin. Tämä voittaa sen kummitustaloelokuvan ihan koska vaan. Itse asiassa vertaisin tätä vähän joko, oliko se nyt viime kertaista edeltävässä lokakuussa, milloin arvostelin Deep Blue Sea-elokuvan, niin kuin siihen tätä voisi verrata silleen, että tämä on niin kuin omassa pöyristyttävässä typeryydessään jopa ihan viihdyttävä. Tai sitten tätä voisi verrata myös niin kuin kauhuelokuvien Batman and Robinikseen. Tässä on niin kuin jotenkin hyvin sellaista samaa niin kuin överisuureellista ja sellaista överi niin kuin tyyliteltyä ja sellaista niin kuin kaikin puolin, sellaista, että, niin kuin, että selkeästi sitä Jeffrey Rush ja se Famke Janssen, ne on niin kuin tämän elokuvan vähän niin kuin Uma Thurman oli siinä Batman and Robinissa, että ne niin kuin täysin tajuaa, että minkälaista leffaa tässä ollaan tekemässä. Kaikki muut hahmotkin on niin kuin sille ihan niin kuin tuuliajolla niin kuin sen suhteen, että mitä meidän pitää, niin kuin, mitä me ollaan tässä, niin kuin, miten te olette tällä rahalla edes onnistuneet pääsemään johonkin noin huonoon? Ja sehän on yksi näistä kysymyksistä, mitä niin kuin Batman and Robiniltakin usein kysytään. Ja samalla tavalla tässä, niin kuin, kun nämä palaset ei millään lailla asetu kohdalleen, niin siitä syntyy sellainen täysin omituinen, karmivan, typerä niin kuin tilkkutäkki, että niin kuin, mitä te olette oikeasti ajatelleet? Miten tähän ollaan pystytty päätymään ja muuta. Ja sekin oli yllätys, että tämän ohjaaja on siis sama hemmo. Ei hänestä varmaan täältä kuvaa löydy, siellä on jotain hahmoja mennyt kuitenkin. Niin sama hemmo, joka oli 80-luvulla ohjannut tämän yhden näistä typeristä Alien rip-offeista nimeltä Creature, missä Klaus Kinski puristelee avaruuspukuisten naisten pyllyjä ja sitten siellä on klassinen xenomorfista muistuttava niin kuin limahirviö lopussa ja muuta. Mutta sehän on niinku kaikin puolin niinku kompetentti kaikessa halvassa kämäisyydessäänkin. Et selkeästi heti kun joillekin tyypeille vaan antaa niinku oikeasti isot rahat niinku tehdä ja mällätä, niin siitä syntyykin sitten jotain ihan puolimielistä ja kahjoa ja muuta kaikkea sellaista. Ja päättyyhän se sentään Marilyn Mansonin biisiin, tosin kylläkin tähän hänen varmaan niinku överikäytetympään biisinsä, eli tähän Sweet Dreams Are Made of This -coveriinsa.
Mutta siitä huolimatta kuitenkin heillä oli tarpeeksi tyylitajua tänkätä Marilyn Manson sinne, ja onhan sekin nyt sentään edes jotakin. Eli enpä tiedä, uskaltaako tätä kyllä kenellekään suositella. Voi olla, että mielipiteet taas hyvin vaihtelevaiset ja erilaiset. Mutta edes niin kuin Famke Janssenin takia, kyllä niin kuin, ai että, kyllä kannattaa katsoa. Minä niin rakastan tuollaisia hahmoja, ettei toista. Joo, en tiedä mitä se sanoo minusta, mutta no, ehkä sitä aina tarvitse niin syvällisesti miettiä. No niin, moro moro, joulupukki osta poro. Eli mikä se oli nyt sitten näistä tuotoksista paras? No, sehän oli minusta aika pitkälläkin kaulalla lopulta jopa 25th Hour, eli tämä Edward Norton pätkä. Sitä siinä toivottavasti kehuinkin ihan riittäväkseni jo äsken itsekin teille, eli näin. Tämä oli kyllä näistä ehdottomasti tällä kertaa se hulppeisin juttu. Ja todella mukava yllättäjä, kun tosiaan en mitään tästä tiennyt, ihan pääosa näyttelijänsä takia mukaan joskus olen jostakin poiminut. Kuten taisin sanoakin, toivottavasti ainakin. Ei mitään haju. Mutta, joo, ei siinä muuta. Kotivideopulkka taas kerran karahtaa liikkeelle uusin voimin, ainakin toivottavasti vähän paremmin voimin, joku toinen kerta taas, ja näin ollen. Elikkä pitäkää itsenne terveenä, itsekin yritän taas näin jatkossa tehdä tässä, saapa nähdä mitenkä käy. Ja tuota ei muuta kuin hyvää syksyn kautta, talven kautta, mikähän vuoden aika tämä nyt mahtaa ollakaan jatkoa sinne. Kohta joulua posotusta itse kenellekin kuitenkin. Joo, nähdään taas. If he runs, he's gone. He ain't coming home. If he pulls the trigger, they close the casket. They lock him away, he's gone. You'll never see him again. Stay with me. No, I gotta do one more little thing. I wanna hold you, but my hands are tied. Years from now, you gather your family together. You tell them the whole story. Who you are. Where you come from. And then you ask them if they know how lucky they are to be there.